sen kuulomaan. Edelliseen tuolloin. Mutta edelleen tuolloin. Siinä on juttu, tässä on nyt semmoisia poliisiokoraita. Teidän naapurissa. Tänne päin. Tavallisesti teitä tänne. Kylälle. Jossain siinä. Oikein hyvää kesäistä helteistä iltapäivää ja hienoa nähdä, että meillä on täällä tänään sali täynnä väkeä kuulemassa tärkeää asiaa meidän neljän tai yhden kaupungin ja kolmen kunnan tekemää yhteistä kuntaliitosselvitystä, jota nyt sitten on valmisteltu toukokuulta asti, tai oikeastaan työryhmät on ohjausryhmä silloin toukokuun aikana nimennyt. Ja ohjausryhmä on tähän mennessä kokoontunut kaksi kertaa ja siellä ohjausryhmässä on sitten päätetty järjestää kaikille kuntien valtuutetuille tämä tilaisuus tänään ja sitten ensi viikolla starttaa käyntiin nämä kuntalaisille olevat tilaisuudet jokaisessa kunnassa erikseen. Ja tänään meillä tosiaan on ohjelmassa näkemyksiä tulevaisuuden muutoksista ja haasteista, jota meille on tulevaisuuden tutkimuskeskuksen kehitysjohtaja Olli Hietanen avaamassa. Sen jälkeen kuullaan Perlakonin kuntarakenneselvitysalueen tilanne numerojen valossa, jota meille kertoo sitten toimitusjohtaja Eero Laesterä, joka on näitä lukuja meille kerännyt meidän seudulta. Ja sitten meidän projektipäällikkö Esko Tonteri kuntarakenneselvityksen tämänhetkisestä tilanteesta ja tulevista toimenpiteistä tulee sitten avaamaan vielä tarkemmin. Ja sen jälkeen käydään sitten vapaamuotoista keskustelua ja huomioon otettavia asioita ja kysymyksiä saa esittää, että täällä on kaikki alustajat paikalla ja paljon tietysti täällä on myös virkamiehiä. Päätöksentekijöiden lisäksi, niin sitten voidaan käydä sellaista vapaamuotoisempaa keskustelua. Ja se on meillä lähtökohtana, niin kuin olette nähneet, että täällä on kamerat, niin saadaan nämä alustukset kaikille kuntalaisille käyttöön. Nämä tulee Forssan kaupungin sivuille ja Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän sivuille linkki, josta pääsee nämä kuulemaan, mutta sitä keskusteluosuutta ei oteta enää sitten kameralle, että siinä kohtaa kamerat sammutetaan, jotta sitten se ei vaikuta siihen keskustelun luonteeseen tai nosta kynnystä korkeaksi käydä avointa keskustelua. Että, ja jätetään myös niille kuntalaisille tietyllä lailla heidän mielipiteille ja näkemyksille sellainen avoin tila näiden alustuksien valossa. Meitä on täällä huomattavasti enemmän kuin meitä on ilmoittautunut, niin sillä varauksella kahvi tuossa jo pääsi loppumaan, mutta vettä tietysti löytyy ja teetä ja pullaa siellä vielä näkyy olevan. Ja sitten toi päivällinen, joka on tämän tilaisuuden jälkeen 17.30 alkaen, niin siinä saattaa tulla pientä haastetta, että kaikille riittää ruokaa, mutta toivotaan, että näin onnellisesti olisi, että sieltä jokaiselle löytyy jotakin, mutta hienoa, että meitä on tänään täällä näin paljon ja toivon, että tilaisuus antaa meille viisaita vastauksia ja ainakin niin kuin sellaista taustatietoa siihen, että mihin suuntaan meidän seutukunta on menossa ja mitä hyötyjä tai haittoja siitä olisi, jos me jatkettaisiin yhtenä kaupunkina. Tai mitä etua olisi siitä, että me kaikki jatkettaisiin itsenäisinä tai sitten jotakin siltä väliltä. Että uskon, että tämä tietopaketti, mitä meille tänään kerrotaan ja mitä tietysti sitten vielä jatkuu, että ohjausryhmähän on nimennyt sivistystoimen osalta oman työryhmänsä, talous- ja hallinnon työryhmän ja sosiaali- ja terveydenhuoltoon oman työryhmän, niin tietysti nämä sitten kun valmistuu myös nämä tiedot ja sitten tietotekniset asiat on vielä oma osuutensa, niin 15.9. mennessä oli sitten se, kun työryhmät tulee jättämään raporttiinsa meille käyttöön, niin sitten meillä on vielä lisää tietoa käytettävissä, mutta uskon, että meillä on jo tälle iltapäivälle aika paljon uutta siitä, mistä me ollaan liikkeelle lähdetty ja toivon tosiaan, että saadaan vastauksia niihin kysymyksiin, mitkä ehkä tällä hetkellä
eri kunnissa mietityttää. Ja sitten tietysti päätöksentekijöinä saadaan todella tärkeää pohjaa sille, että miten meidän tulevaisuuteen tulisi varautua ja minkälaisia ratkaisuja meidän näiden tietojen valossa viisasta olisi jatkossa tehdä. Mutta näillä sanoilla toivotan teidät vielä oikein lämpimästi tervetulleeksi. Ja pidetään tuossa Eeron puheenvuoron jälkeen pieni jalottelutauko ja juomatauko ja sitten jatketaan Eskon esitystä ja sitä vapaata keskustelua ennen tota päivällistä. Mutta näillä sanoilla toivotan tosiaan teidät tervetulleeksi ja vietetään mukava iltapäivä asian äärellä. Kiitoksia. Niin, oikein hyvää iltapäivää kaikille myös mun puolesta, arvon valtuutetut, ja kiitos siitä, että olette kutsuneet mut mukaan tähän tilaisuuteen keskustelemaan tulevaisuudesta. Mulla annettiin tällainen vähän yleisempi puheenvuoro, ei niinkään suoraan tähän alueeseen tai peruskysymykseen, vaan oikeastaan tästä suomalaisesta yhteiskunnasta ja maailmassa, missä nämä kunnat ja kaupungit elää tahtoa tai ei. Ja mä valmistin sellaisen sarjan tähän, missä mä ensin pohdin vähän sitä tilannetta, tilaa, missä Suomi makaa, ja toisaalta niitä syitä ja seurauksia, että miksi tämä näin on, ja miltä toi tulevaisuus näyttää, ja sitten sen jälkeen vielä kontraan sen hiukan tällaiseen niin kuin alueellisiin kysymyksiin. Ja tässä on paljon tekstiä tässä mun esityksessä, niin nämä kaikki kalvot on myöhemmin käytettävissä, niin lukekaa, nyt voitte antaa vaan mun äänen virrata korvien läpi ja viettää sitä hauskaa kesästä iltapäivää. Mutta lähdetään liikkeelle tästä päivän lehdestä suomalaisesta yhteiskunnasta, että minkä takia tällaisia erilaisia rakenneuudistuksia nyt sitten tehdään. Oxfordin yliopisto on ennustanut, että lähes puolet USA:n työpaikoista häviää seuraavan 20 vuoden aikana pelkästään robotisaation takia. Etla on sanonut, että noin kolmasosa suomalaisista työpaikoista häviää automaation takia, tietotekniikan, mutta lähinnä automaation takia. Eli yhä useampia asioita tapahtuu automaattisesti, joten semmoiset tämän hetken perinteiset työt on häviämässä. Näin väitetään. No, ennen tätä puhetta roboteista ja automatisaatiosta me puhuttiin globalisaatiosta ja Kiina-ilmiöstä, eikä se ole minnekään hävinnyt. Toisin sanoen kasvukeskukset on jossakin Aasiassa, siirtymätalouksessa, Etelä-Amerikassa, jopa Afrikassa. Ja itse asiassa työ siirtyy sen kasvun perään, halpojen kustannusten, mutta ennen kaikkea kasvavien markkinoiden perään. Eli vaikka ei olisikaan robotteja, niin tuntuu siltä, että työ karkaa kallista tai hitaasta Euroopasta ja Suomesta. Ja me ollaan aina puhuttu siitä, että Suomi pärjää osaamisella. Mutta tällä hetkellä sekin argumentti näyttää vähän huonolta, koska tilanne on suunnilleen sellainen, että pelkästään Intiassa tulee yhtä paljon insinöörejä joka vuosi, kun Suomessa syntyy lapsia. Enemmänkin insinööriä kuin Suomessa syntyy lapsia. No me voidaan sanoa, että tämä meidän laatu, osaamisen laatu on parempi, mutta valitettavasti vaikka meillä on Suomen maailman parhaat peruskoulut, niin kyllä maailman parhaat yliopistot on jossakin aivan muualla ja tällä hetkellä enimmäkseen Aasiassa. Eli edes laadussa me ei pärjätä. Eli työ karkaa niin automaation, robotisaation kuin globalisaation kasvun ja Kiina-ilmiöiden ja Afrikka-ilmiöiden ja Etelä-Amerikka-ilmiöiden kautta ja toisaalta yksinkertaisesti muiden kasvavan osaamisen kautta koko ajan kauemmas meiltä Suomesta ja koko Euroopasta. Ja sitten vaikka meille kävisi niin onnellisesti, että sitä työtä yhtäkkiä tulisi, niin eihän se meitä yhtään auttaisi, koska samat tilastot kertoo siitä, että meillä loppuu työvoima, on meillä työtä tai ei, meidän yhteiskunta ikääntyy. Ja niin kuin me tiedetään, niin monikulttuurisuus, työperäinenkään maahanmuutto, puhumattakaan ei-työperäistä maahanmuutosta, ei ole mikään helppo asia millekään isommallekaan kaupungille. Eli sieltäkin tulisi vetellä sua eteen. Ja johtuen tuosta talouden ja työn kangertelusta, niin me ollaan tultu tuottavuusvajeeseen.
ja sanotaan, että sen takia suomalainen hyvinvointiyhteiskunta ei oikein pärjää. Mutta mä olen vähän sitä mieltä, että vaikka meillä olisikin ne rahat, että joku antaisi tuossa, että tässä on teille kuitti, maksetaan kaikki pois, ei mitään hätää. Me oltaisiin silti pulassa, sillä ei toi tuottavuus voi tällä hetkellä meidän ongelmia aiheuta. Meidän rakas suomalainen hyvinvointivaltio on siinä tilanteessa, että joka päivä 6 alle 30 suomalaista menee sairaseläkkeelle pelkästään masennuksen takia. Siis Suomessa joka päivä 6 alle 30 pelkästään masennuksen takia. Sitten ne kaikki muun ikäiset ja ne kaikki muut taudit. Me syödään täällä suunnilleen 700 000 psyykelääkettä joka päivä. Ja joka toinen suomalainen kokee elämänsä aikana jonkun psyykkisen sairauden. Joka toinen päivä yksinäinen vanhus tekee itsemurhan Suomessa. Mun mielestä se viesti on sen kaltainen, että riippumatta siitä, miten talous ja työ menee, niin meidän Suomi ei toimi. Eli jokin asia on muuttunut, joku asia on rikki ja kyse ei ole mistään sellaisesta niin kuin talouden tai finanssin tuomasta muutostarpeesta, vaan meidän täytyy tietyllä tavalla keksiä ihan hyvässä mielessä tämä Suomi uudelleen. Pohtii siitä, että mistä pahoinvointi ja hyvinvointi johtuu ja yrittää tehdä itsellemme paras mahdollinen maailma. Siitä tässä loppujen lopuksi on kyse, ei taloudesta. No niin. Tälle alueelle tietenkin, niin kuin koko Suomelle, on myös tärkeää se, että kaupungistuminen tuntuu sen kuin jatkuvan. Eli jos joku trendi on todella suuri maailmassa, niin se on kaupungistuminen ja keskittyminen. Se tarkoittaa sitä, että siellä jossain keskittymien välissä harva-alueet sen kuin lisääntyy ja kasvaa. Ja meillä on Suomessakin yhä enemmän sellaisia alueita, missä on noin 170 nuorta miestä 100 nuorta naista kohti. Tai jos siitä vähän ottaa pienemmäksi, niin 17 miestä yhtä naista kohti. Eli periaatteessa yhä elinkelvottomampia alueita syntyy jonnekin päin Suomea. Ja tuossa viimeisellä rivillä puhutaan tavallaan sitä julkisesta vallasta ja valtiosta, joka myös on tavallaan sellainen tulevaisuusviesti tähän saliin. Että Kekkosen aikana oli vielä aika helppoa. Eli tehtaiden perustamiset, mitä julkiselle vallalle on tapahtunut, niin se on ikään kuin siirtynyt tuollaista tehtaiden perustamista sääntelyyn ja byrokratiaan. Nyt puhutaan mahdollistamisesta. Mutta Kekkonen pystyy vielä päättämään, että minne paperitehtaat tehtiin. Sen jälkeen ei justkaan ole pystytty. Eli ei ole pääministerin eikä presidentillä, ei ole mitään sanottavaa siihen, mihin tehtaat tulee tai tuleeko tai niin edelleen. Se on mennyt jo kauan sitten sellainen aika. Sen jälkeen tavallaan on syntynyt sellainen sääntelyn ja valvonnan julkishallinto, joka valvoo, tarkistaa ja on jopa ollut aika hankala ja vaikea paikotella, mutta tällä hetkellä puhutaan siitä, että valtion uusi rooli ja julkisen uusi rooli on tämmöinen mahdollistava, pikemminkin sääntelyä purkava, että jokin hyvä pääsee kasvamaan. Mutta se viesti meille tähän saliin on oikeastaan se, että ei ole olemassa mitään isompaa. Ei olemassa mitään sellaista ratkaisua tuolta jostakin ylhäältä Suomesta tai Euroopasta, joka meitä tässä tilanteessa auttaisi. Se tulevaisuus on meidän omissa käsissä. Ihmisten, yritysten, alueiden on itse selvittävä ja parhaimmillaan julkishallinto, valtio yrittää pysyä pois tieltä, ettei se turhaa estä sitä tahtoa, mikä jostakin muuta tulee. Mutta sellaiseksi on tavallaan maailma menossa ja mennyt. Se oli päivän lehti. Eli aika negatiiviselta näyttää, mutta sehän on ilmapiiri ollut jonkun aikaa Suomessa. Teknologian osalta se on varmaan se ajuri, joka meidän työtä ja monta muutakin asiaa tässä siirtelee, niin siitä on sellainen käsitys tällä hetkellä tulevaisuuden tutkimuksessa, että seuraavat 20 vuotta tulee muuttamaan meidän maailmaa enemmän kuin edelliset 200 vuotta. Muutos kiihtyy. Yksi indikaattori, merkki sille on se, että jos katsotaan vaikka tieteellisiä artikkeleita, niin tähän mennessä ihmiskunta on julkaissut noin 50 miljoonaa tieteellistä artikkelia. Niin monta artikkelia on tiedemiehet kirjoittanut, 50 miljoonaa. Niistä noin puolet on tullut viimeisen 20 vuoden aikana. Jos tämä trendi jatkuu, niin seuraavien 20 vuoden aikana kirjoitetaan yhtä paljon tieteellisiä artikkeleita kuin tähän mennessä yhteensä ihmiskunnan historia-aikana. Jos ei se aiheuta uutta teknologiaa, niin ei mikään. Ja yksi mun lempiajattelijoista, fyysikko Michiko Kaku, joka puhuu paljon teknologian tulevaisuudesta, esittää sen asian niin, että yrittäkääpä keksiä joku täysin mahdoton asia. Täysin mahdoton asia, ei ole mahdollista.
ja sen jälkeen hän kysyy teiltä, miten se mahtaa olla 500 vuoden kuluttua. Onko se silloin mahdollista? Sillä melkein kaikki tästä teknologiasta, mikä meidän ympärillä tällä hetkellä on, olisi ollut siinä listassa 500 vuotta sitten tai 1000 vuotta sitten. Sähkö, puhelimet, valo, niin edelleen. Eli ei ole minkä tahansa mahdottoman asian keksittä seuraava 20 vuotta, jos on olemassa. Tämä on väite. Puhutaan sitten elämästä tai kuolemasta, muista planeetoista. Tuossa on linkki teille sellaiseen kirjaan, mitä tulevaisuusvaliokunta eduskunnassa on selvittänyt seuraavia 100 tulossa olevaa teknologiaa, missä järjestyksessä koskee ja kuinka paljon, jos huvittaa mennä katsomaan, niin sieltä löytyy mitä ihmeellisempiä asioita, jotka on jo olemassa. Mä nostan muutaman asian sieltä esille, jotka tavalla tai toisella vaikuttaa niin meihin kuin koko maailmaan. Ensimmäinen niistä on automatisaatio ja robotisaatio, tällainen niin sanottu upinetti. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän ympäristöstä tulee koko ajan älykkäämpi. Eli tavallaan se teknologia, joka tällä hetkellä on ehkä meidän tietokoneessa ja kännyköissä, niin se on siirtymässä seiniin, autoihin, vaatteisiin, pakkauksiin, huonekaluihin, kodinkoneisiin ja niin edelleen. Ja siitä seuraa sellainen maailma, jossa vaikkapa mun vyö ja mun kengät ja housut ja sohva keskustelee kotona, että Olli on taas lihon. Ja jääkaappi vastaa, että ei mikään ihme, kun kaveri vetää oluen joka ilta. Ja sen jälkeen alkaa neuvottelee, että mulle parempaa elämää, ja kun mä oon tyytyväinen siihen liikuntaan ja ruokaan, mitä ne ehdottaa, niin mä painan jääkaapista sen ja siitä se lähtee matkaan. Seinät pystyy kommunikoimaan tai olemaan yhteydessä toisiinsa, eli lapsenlapset Australiassa ja mummo Haukiputaalla ja perhe Helsingissä pystyy syömään yhdessä illallista, kun keittiön seinät ikään kuin näyttää kaikki ne asunnot yhteensä. Pystytään siellä istumaan vierekkäin ja touchscreen halamaan päätteeksi. Ja sanotaan nyt vaikka niin, että terveyskeskuksen korvaa seinässä oleva reikä, minne mä vaan työnnän sormen ja sen jälkeen mä saan kaikki ne palvelut, mitä normaali terveyskeskus tekee. Tai erilaisia palvelujärjestelmiä pakkauksiin. Esimerkiksi mä menen kauppaan, niin hernesoppapurkissa lukee, hei Olli, mites meni Forssan matka, kun se tietää, että mä oon täällä ollut. Tai Tammelassa. Ne tunnistaa mut ja mä pystyn käyttämään pakkausta johonkin, esimerkiksi koskettamaan sillä kasvoja. Ja jos te kosketatte kasvoja, ne pakkauksella sanoo 3 mg aamuin illoin, ja mulle se voi sanoa, että ei riitä Olli, osta isompi pakkaus, on ensi viikolla tarjouksessa. Kaikki tämä teknologia on olemassa. Kaikki tämä teknologia on olemassa, esimerkiksi tällä hetkellä Google ostaa palovaarojen tehtaat ja rakentaa niihin uutta teknologiaa, joka on niin tarkkaa, että esimerkiksi materiaalitutkalla mä pystyisin täältä lukemaan, onko takarivi ottanut lääkkeensä. Mutta samalla tutkalla pystytään lukemaan myös se, että onko teillä syöpä. Tai jopa se, että oletteko te iloinen vai surullinen. Ja se auttaa kovasti Googlea markkinoinnissa. Tuossa ei siis ollut vielä mitään ihmeellistä. Ihmeellisempää mun mielestä on robotit. Eli se, että tällä hetkellä puhutaan siitä, että yli puolet työpaikoista Suomessakin on vaarassa kadota. Jos ajattelee, mitä tällä hetkellä tapahtuu, niin Suomessakin kaverirobotti tarjoaa lapsille hampurilaisia, ikääntyneille lääkkeitä jossakin palvelutaloissa. Googlen skifiauto on ajanut 500 000 kilometriä törmämättä mihinkään, ja Kalifornia on muuttanut lait niin, että seuraavassa autosukupolvessa ei enää ole kuskia. USA on lain mukaan autossa ei enää tarvitse olla kuskia, koska seuraava auto on robottiauto. Helsingin yliopistollisessa keskussairaalassa robotit vaihtaa ihmisille sydämiä. Tampereen yliopistollisessa keskussairaalassa robotit vaihtaa ihmisille munuaisia. Ja suurin osa pörssikaupoista, lähes kaikki, tapahtuu robotin välityksellä. Jos mä soitan Turussa terveyskeskukseen, siellä vastaa robotti. Tässä salissa ei yhtään sellaista ihmistä, ei istu eikä seiso, kenen työpanosta tarvitaan 20 vuoden kuluttua. Robotti tekee kaiken paremmin ja nopeammin. Ja tämäkin on siis kaikki olemassa. Mä en ole vielä yhtään sellaista laitetta maininnut, joka olisi tuloillaan. Tämä on kaikki historiaa, olemassa olevaa. Tuossa on, kun ollaan kuitenkin vähän täällä Maatalous-Suomen keskellä, pistin tuonne ylös vielä tuollaisen pienen tulevaisuuskuvan. Vuonna 2050 pelto on ihan täynnä nanoantureita. Sitä levitetään sinne, kun vaikka sanotaan kalkkia. Pientä nanoanturia, ja sen jälkeen pienet lentävät helikopterit ja kyberhyönteiset hoitaa vaikka korsikorjalta sen pellon.
ja ottaa kiinni koppakuorinen koppakuorella. Tällä hetkellä kyberhyönteiset on noin sudenkorennan kokoisia. Ja ne kykenevät jopa tuhoamaan kaupunkeja. Tällä hetkellä YK neuvottelee siitä, että pitääkö tällaisilla automaattiaseilla, robottiaseilla määritellä samanlaiset sopimukset kuin ydinaseille, koska se on seuraava sukupolvi sielläkin. Lennokit on nykyään aika pieniä, joilla USA esimerkiksi tappaa joka päivä automaattisesti Al-Qaidan taistelijoita tuolla jossain. Mutta ne tulee myös meidän pellolle. Tuon teknologian taustalla, että kaikki kommunikoi kaiken kanssa, niin jossakin on olemassa valtavasti tietoa, niin sanottu palvelupilvi. Me sanotaan, että kaikki menee pilveen. Jossakin on valtava määrä tietoa, dataa. Ja se aiheuttaa silloin virtualisaatiota. Te ette näe tässä valossa varmaan, mitä tuossa kuvassa tarkalleen on, mutta tuolla on avattaria meidän Second Life-koulussa. Ja se tarkoittaa sitä, että opiskelijat on vaan virtuaalisesti siellä ja opettajat on virtuaalisesti paikalla. Kaikki tapahtuu tuolla jossakin netissä. Ja me ollaan vielä hiukan lapsellisia tuollaisten palveluiden kautta, koska se näkyy siinä, miten me niitä käytetään ja tehdään. Vaikka me viedään tuonne sähköisille alueille noita asioita, niin mitä ihminen tekee ensimmäiseksi, kun menee tuollaiseen virtuaalimaailmaan? Jostakin syystä hän rakentaa talon, vaikka siellä ei sada eikä tuule. Ja hän myös rakentaa penkin noille pienille sähköolennoille, vaikka niiden jalat tuskin väsy. Ja niillä on pienet vaatteetkin, vaikkei niillä ole kylmä. Me ollaan lapsellisia vielä tuossa maailmassa, mutta me nähdään jo mihin suuntaan se menee. Se menee kohti tuollaisia erilaisia hybriditalouspalveluita, aivan uudenlaista liiketoimintaa. Tällaiset asiat kuin Facebook ja YouTube esimerkiksi, ne olisi todella tylsiä paikkoja, jos se olisi vaan se, minkä se yritys sinne on pistänyt. Ihmiset tekee koko sen tuotteen. Se yritys tekee vaan hassun tilan, jossa ihmiset itse alkaa toimimaan. Ihmiset itse täyttää sen. Mekin täytetään tällä hetkellä YouTubea tällä kokouksella, joka näkyy siellä jossain virtuaalimaailmassa. School of Everything, joka näkyy tuossa, niin on sellainen verkosto, jossa jos te liitytte siihen, niin te ilmoitatte sinne kaksi asiaa. Te ilmoitatte sen, mitä te haluatte oppia ja mitä te osaatte opettaa. Ja sillä tavalla se yhdistää teidät kaikkiin niihin maailman ihmisiin, jotka haluaa oppia teiltä, jotka voi opettaa teille. Ja MyShop on samanlainen tai tori.fi Suomessa. Ihmiset myyvät toisilleen ohi kauppojen. Ihmiset opettaa toisiaan ohi koulujen. Ihmiset tekee itse tuotteita. Joukkoenkeli ja avoin ministeriö, ne on kansalaisaloitepaikko, jossa jos teillä on hyvä ajatus Suomeen seuraavaksi laiksi, pistäkää sinne 50 000 nimeä, niin hallituksen on pakko tai eduskunnan on pakko käsitellä. Ohi puolueohjelmien, ohi hallitusohjelmien. Mitä me tehdään ylipäätänsä hallitusohjelmilla ja puolueohjelmilla ja puolueilla, jos se on noin helppoa? Quick Starter ja mesenaatti on paikka, jos teillä on hyvä idea, pistäkää sinne, toiset antaa teille rahaa. Voi kuulostaa hullulta, mutta periaatteessa, jos vaikka ajatellaan sellaisia suuria toimijoita kuin Barcelona tai Real Madrid, suuret jalkapallojoukkueet, kummallakin on 250 miljoonaa fania ympäri maailmaa. Jos ne pistää sinne kysymyksen, että ketä ostetaan ja kuinka paljon annatte rahaa, niin ne 250 miljoonaa fania ympäri maailmaa pystyy joka viikko antaa euron tai pari, joka tarkoittaa sitä, että ne pystyy saamaan maailman markkinoilta tuosta vaan 500 miljoonaa euroa per viikko. Mikään pörssi, mikään pankki ei pysty tarjoamaan samaa. Tämä joukkorahoitus muuttaa kaiken. Ne oli vain muutamia esimerkkejä siitä, mitä tällä hetkellä tapahtuu, mutta viesti on siinä, että bisnes ja kauppa sen kun kasvaa, mutta se tapahtuu eri tavalla kuin ennen, ja ihmiset osallistuu yhä enemmän itse niiden tuotteiden tekemiseen. Se menee sekaisin, kuka käyttää ja kuka tekee ja kuka valmistaa. Semmoista vanhanaikaista hommaa, että täällä tehdään tehtaassa ja sitten viedään tuonne kauppaan ja joku ostaa, semmoista ei enää tahdo olla. Sen takia keskot ja muut voi pahasti. Vaikka kauppa kasvaa, niin ne voi huonosti. Se johtuu tästä uudesta toimintamallista. Ja seuraavaksi tulee tällaisia suuria palvelupilvejä, joista löytyy kaikki maailman asiat. Netflixistä löytyy melkein kaikki maailman elokuvat, Googlesta kaikki maailman tieto. Aina vaan suurempia pilviä, joita loppujen lopuksi robotit käyttää. Eli ei mulla ainakaan ole aikaa noissa pilvissä olla, mutta mun autoni voi olla siellä koko ajan etsimässä mulle kivoja kohteita. Tai mun kahvipannu. Tai mun housut, jos ne on älyvaatteita. Ja seuraava tällainen suuri aalto, mikä tulee tämän virtuaalisuuden kautta, on niin sanottu jakamistalous. Eli ihmiset alkavat yhä enemmän tekemään tuota, mitä tuollakin näkyy tuo School of Everything tai Farmivirta, Oulun sähkön tämmöinen palvelu, jossa ihmiset tuottaa toisilleen energiaa. Eli minä tuotan energiaa, sinä voit minulta ostaa tai toisinpäin. Ja ihmiset jakaa tällä hetkellä erilaisten nettipalvelujen kautta kaiken näköisiä asioita, autoja, maata, ruokaa, asuntoja, ihan mitä tahansa.
tai tuolla on vähän lipsahtanut alle, tuossa lukee oma lehmä. Käykää illalla katsomassa semmoista palvelua kuin www.omalehmä.fi. Sillä tavalla voi kenestä tahansa tulla farmari. Omistatte 3 kanaa, puolikkaan lehmää ja niin edelleen yhdessä muiden kanssa. Siellä oikea farmari hoitaa niitä, mutta te saatte aina omaa lihaa ja tuoreita kananmunia vaikka omaa lähikauppaa. Tämän kaltaisia palveluita syntyy tällä hetkellä. Eli business muuttuu. Ja vaikka kuljettaminen kasvaa, niin ajatellaan, minkä takia itsellä voi huonosti. Itsellä voi huonosti sen takia, että Suomessa posteljooni yritti tehdä ihan samaa työtä kuin 1700-luvulla. Maailmassa kuljettaminen sen kun kasvaa, mutta itsellä voi huonosti sen takia, että suomalaiset yritykset eivät ole ymmärtäneet sitä, miten maailman business tulevaisuudessa ja tälläkin hetkellä jo menee. Eli se oli blokalisaatio. Siirrytään seuraavaan tällaiseen teknologiseen hyppyyn. Eli mä olen jo kertonut teille siitä UPI-netistä, robotisaatiosta ja automatisaatiosta, missä kaikki tapahtuu automaattisesti ja kaikki kommunikoi kaiken kanssa ja pitää ollista huolta. Ja sitten niistä kaikista hienosta palvelupilvistä, jossa kaikki tapahtuu virtuaalisesti ja mä voin jakaa kaikkien ihmisten kanssa mitä tahansa osallistua vaikka paperin tekemiseen tai lehmän omistamiseen. Seuraava teknologia, mikä heitetään eteenpäin, on biotalous, biokausi. Eli tuossa on mun käsitykseni tulevaisuuden maatilasta. Toi on biovakka, joka sijaitsee siellä jossain Varsinais-Suomessa tai Vakka-Suomessa tarkemmin sanottuna Vehmaan seutuvilla. Niin se on hyvin yksinkertaista liiketoimintaa. Tuosta rekka tuo sisälle tavaraa, lantaa ja kuolleita eläimiä, ja toisesta päästä tulee ulos energia, sähkö. Yksinkertaista, eikö niin? Mutta japanilaiset näyttää meille merkkiä. En ottanut kuvaa, mutta tässä on linkki, voitte käydä katsomassa. Japanilaisilla on samanlainen tehdas. Ne työntää tuosta toisesta päästä sisälle itse asiassa ihmisten ulosteita, ja toisesta päästä tulee ulos keinolihaa, hampurilaispihvejä. Mä en tiedä, onko hampurilaispihvit paras tapa hyödyntää ulosteita tai esittää tämä teknologia, mutta se viesti, joka on tärkeä, on se, että me voidaan pistää tuosta ovesta sisälle ihan mitä tahansa, mikä on orgaanista. On se bakteeria, levää, risuja, lantaa, ihan mitä tahansa. Ja toisesta päästä tulee ulos ihan mitä tahansa. Kenkiä, kännyköitä, lihaa, mitä tahansa, vaatteita. Sitä tarkoittaa biotalous. Eli me kutsutaan sitä tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta teknologiaa Sampo-visioksi. Meillä on vanha tarina Kalevalassa Samposta, koneesta, joka tekee tyhjästä meille rikkauksia. Tuo alkaa kuulostaa pikkuhiljaa siltä, että se pistää toista päästä hiekkaa tai jotakin muuta sisään ja toista päästä tulee ulos rikkauksia. Mutta se viesti, joka on meillekin tänne tärkeää ja varsinkin tälle seudulle, on se, että me ollaan siirtymässä biokauteen. Meillä on ollut rautakausi, kivikausi, pronssikausi. Me ollaan siirtymässä biokauteen, joka tarkoittaa sitä, että kaikki se, mitä voidaan tehdä bioraaka-aineista, tullaan myös tekemään niistä. Ja se teknologia tulee tuon tyylistä, mikä on taas jo olemassa. En sanonut yhtään sellaista teknologiaa nytkään, mikä ei olisi jo olemassa. Ja tämähän on hyvä uutinen itse asiassa tälle seudulle, koska me ollaan tämän agripohjaisen maaseutu, tai sanotaanko peltopohjaisen agritalouden ytimessä. Kaikki se, mikä voidaan tehdä puusta tai jostakin muusta sellaisesta, voidaan tehdä myös pellon korsista ja niin edelleen. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki tämä on itse asiassa meidän alueen vahvuuksia, jos me halutaan. Samoin kuin myös se automatisaatio ja lokalisaatio, mistä mä ensin puhuin. Mutta se ei tarkoita pelkästään sitä, että me tehdään kaikki bioraaka-aineista tulevaisuudessa. Jos se olisikin niin helppo, niin tämä olisi ihan ratkaistu juttu jo. Se on paljon monimutkaisempaa. Se muuttaa koko meidän teknologiaa. Tuossa on teille arvotus tai tämmöinen kysymys, että kuinka niin kuin sekopoltsi ukko täällä edessä puhuu. Onko teidän mielestä mahdollista tehdä semmoinen keppi, joka isketään maahan ja sen jälkeen se tekee teille melkein mitä vaan? Kuulostaako skifiltä? Keppi käteen iske maahan ja teille tulee jotakin. Se kuulostaa ensi aika skifiltä. Mutta toinen kysymys on, että eikö omenapuu ole jo tämmöinen? Tyhmä keppi, joka isketään maahan kiinni ja sitten se tekee maan mudasta omenoita. No jos me muokataan niitä geenejä, mitä muuta se osaa tehdä? Se teknologia on selvästi olemassa. Mutta kuinka pitkälle me voidaan päästä niillä laitteilla, mitkä alkaa kasvattamaan? Mennään katsoa. Tässä on tämmöinen kuva, joka taas näkyy huonosti tässä valossa, mutta siellä on tuonne piparkakkuukon näköinen ukko tuolla, ja tuossa on tuommoinen vähän laastarin näköinen vehje. Ne lilluu tuommoisessa vedessä, ja paikka on Lumarts laboratorio Aalto-yliopistossa.
Aalto-yliopistossa taideteollisen korkeakoulun ja biotalousinsinöörien välissä. Taideteollisen korkeakoulun henkilöt on tehnyt noin kangaspohjat ja biotalousinsinöörit on liittänyt niihin hiiren solut. Tuloksena on kankaat, jotka elää. Niitä pitää joka päivä syöttää, muuten ne kuolee. Erilaiset elävät materiaalit on se tulevaisuuden niin kuin mahdollisuus ja haaste. Yhä useampi kone, laite, vaate, seinä, joku muu itse asiassa elää. Voi tuottaa energiaa vaikka yhteyttämällä tai sitten ihan silkasti vaan elää, syö. Ja tästä päästään semmoisiin tulevaisuuskuviin kuin, että vaikka 2050 mä en olisikaan ehkä päässyt puhumaan tänne sen takia, kun mun kännykkä olisi voinut saada poikasia mun herätyskellon kanssa. Tai mun talolla on kuumetta, kun se on saanut sen herpeksen siltä City-huuhkajalta. Suomen jalkapallomaajoukkueen maskottihuuhkaja kuoli herpeksen. Oletteko te kuullut? Mä en edes vitsi ajatella, mistä se sai sen herpeksen. Mutta elävät materiaalit on siis jo täällä Suomessakin. Toinen esimerkki siitä on Tampereen ihmisen varaosaohjelma. Tampereen yliopiston ihmisen varaosat tai teknillisen korkeakoulun ihmisen varaosat on Suomen suurin teknologiaohjelma. Se on kansainvälinen verkosto, jossa sadat erilaiset tutkijat kehittää ihmisille varaosia. Tällä hetkellä me pystytään jo printtaamaan helposti maksat, jos tulee rintasyöpää tai muuta teidän omista soluista pystytään printtaamaan tai kasvattamaan teille uusia osia. Kaikki tämä tehdään jo nykyään. Taas voidaan kysyä siitä, että jos tämä jatkuu näin, mitä me osataan tehdä 10 vuoden kuluttua. Tai tuossa on kuva kolibakteereista, johon on siirretty syvänmeren planktonin geenejä, jonka seurauksena ne hohtaa tuommoista hauskaa valoa pimeässä. Mitä järkeä siinä on? No, ne ajattelee niin, että kun ollaan testattu kolibakteereja, niin seurauksena voidaan siirtää se fiikuksiin. Ne ajattelee, että seuraava sukupolvi lampuista LED-valojen jälkeen voisi olla niin, että me siirretään vaan mäntyihin tai vaahteroihin tai tammiin noita geenejä ja sen jälkeen puisto valaisee itsensä. Eikö se olisi kiva? Sen pystyy pistämään myös puudelin, että näkisitte aina, missä koiranne on. Olen nähnyt kuvia sellaisesta sijastakin, jonka päähän se on pistetty, ja se oli kyllä melkoinen valopää. Taas me voidaan kysyä, halutaanko me tuollaista tulevaisuutta, mutta tuo teknologia on olemassa. Elävät materiaalit, siirretyt geenit ja mitkä tahansa ominaisuudet, elävät koneet. Se on biotaloutta. Ja se, että me voidaan tehdä vaikka lannasta ihan mitä tahansa. 3D-tulostus on viimeinen teknologia, jonka mä teille näytän, ennen kuin mä lähden uudestaan puhumaan siitä, että mitä tämä kaikkea tarkoittaa meille. 3D-tulostus, se tavallaan niin kuin sulkee tämän kaiken yhteen. Eli jos me ajatellaan sitä automatisaatiota, sitä virtuaalista tietoa, niitä suuria palvelupilviä ja biotaloutta, miten ihmeessä se yksi biovakka pystyisi mukaan tekemään sieltä toisesta päästä lannasta kenkiä. Kyllä vaan pystyy, koska se on 3D-tulosti, joka siellä toimii. Eli tuossa vielä syksyllä 2012 oli uutisen paikka, että Aalto-yliopiston FabLab osti muutaman 3D-tulostimen. Vuotta myöhemmin Helsinki päätti, että kirjastoihin ostetaan, että kaikilla on mahdollisuus 3D-tulostamiseen. Tällä hetkellä se meni jo kouluihin. Eli koulut on ottanut sekä sen robotiikan, tällä hetkellä meidän 12-vuotiaat vai 15-vuotiaat rakentaa noin 2 tunnissa robotin ja sille ohjelmiston koulussa, ihan osana opetusohjelmaa. Ne tekee myös 3D-tulostimia ja printtailee siellä kouluissa. Ja itse asiassa netistä näitä saa tällä hetkellä noin $300 turkulaiset ja suomalaiset muutkin koulupojat rakentaa niitä huviksi. Ei se ole sen monimutkaisempi vehi, että lapset osaa niitä itse tehdä ja printata lähes mitä tahansa. Ja Varsinais-Suomessa ja Turussa tietenkin on pohdittu sitä, että mitähän voitaisiin tehdä risteilijän kokoisella 3D-printerillä, kun kukaan ei tähden oikein ostaa niitä meidän risteilijöitä, niin entäs jos me tehtäisikin 3D-printereitä ja printattaisiin jotain hyvin suurta. Taas kuriositeetin vuoksi vuonna 2012 printattiin Euroopassa ensimmäinen talo. Tällä hetkellä kiinalaiset printtaa jo kerrostaloja. Ja se kaikkein mielenkiintoisin asia on kuitenkin se, että maailmassa, jossa asiat valmistetaan 3D-printtaamalla, kaikki tuotteet on ohjelmistoja ja algoritmeja. Ajatellaan, että mä herään taas aamulla semmoinen just syntyneen herätyskello matkapuhelimeni kanssa. Ja haluan sämpylän. No niinpä mä lähetän Roviolle viestin, tekstiviestin, että Olli haluaa sämpylän. Ja sitä tulee mulle
algoritmiohjelmistolankuja pitkin tai langattomasti mun 3D-printerin, joka tekee juuri Ollelle suunnitellun Angry Birds Sämpylä. Mikä on tarinan opetus? Tarinan opetus on se, että tulevaisuudessa kuka tahansa voi valmistaa mitä tahansa, koska ne on ohjelmistoja. Eli kuka meille myy sohvat ja kengät? Se voi olla yhtä hyvin Forssan seudun säästöpankki, joka myy meille sohvan, tai se voi olla Turku Energia, joka myy meille auton. Koska ohjelmisto on ohjelmisto ja sen pystyy tekemään kuka tahansa ja lähettää kuka tahansa. Eli kuka valmistaa missä ja mitä menee täysin sekaisin. Kaikki tulee sähköjohdossa, siinä valokaapelissa. Raha, tieto, sohva, energia. Tämä oli tärkeintä, mitä te olette tänään kuullut. Missä tahansa olette ollutkaan. Ja myös nämä ohjelmistot on mennyt suomalaisissa kouluihin. Eli tavallaan viesti meille, jotka tehdään, myös tekin päätätte tämän alueen kouluista. Mä oon nyt puhunut monista asioista, jotka on jo kouluissa. Robotit on kouluissa, ne ohjelmistot ja virtuaalisuudet on tietenkin kouluissa, 3D-printerit on kouluissa, myös se Lumarts-laboratorio, missä tehtiin niitä eläviä materiaaleja, on Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston ja sitten alueen koulujen, lukioiden ja peruskoulujen yhteinen laboratorio, jossa lapset leikkii niillä asioilla, tekee eläviä materiaaleja. Meidän koulut on ihan hirveässä muutoksessa tällä hetkellä. Ne ei muistuta lainkaan sitä, missä mä olen ollut itse lapsena. Sellaisena positiivisena asioina kuudes aalto kertoo jotakin tästä muutoksesta ja tämmöisen suuren mahdollisuuden. Nuo äskeisetkin asiat on ollut periaatteessa mahdollisuuksia, jos me halutaan ne mahdollisuutena nähdä, vaikka yleensä ne järkyttää. Mutta kuudes aalto kertoo tällaisen tarinan, että yleensä maailman kehitys menee niin, että me keksitään joku hyvä teknologia ja sen jälkeen talous kasvaa noin 50-60 vuotta. Sitä kutsutaan kontratiefin aalloksi. Me keksitään rautatie ja sitten me seuraavat vuosikymmenet rakennetaan rautatietä ja se rautatie ikään kuin tuo meille työtä ja kaiken näköistä uutta. Me keksitään sähkö, niin se tuo, me keksitään internet, me keksitään lannoitteet, me keksitään joku sellainen uusi teknologia, joka aina muuttuu työksi ja toimeentuloksi. Nyt on sanottu niin, että se seuraava aalto, joka meille tulee, liittyy jollakin tavalla ihmiskunnan kurjimpiin ongelmiin. Eli niukkuus ja ympäristön saastuminen on aiheuttanut meidät sellaiseen tilanteeseen, että seuraavat vuodet, meitä ikään kuin työllistää eniten tällaisten erilaisten ympäristöongelmien ratkaiseminen. Eli meiltä loppuu materiaalit, joka tarkoittaa sitä, että erilainen energia- ja materiaalitehokkuus myy seuraavina vuosina, milloin vesi on arvokkainta silloin, kun sitä ei ole, milloin mikä tahansa on arvokkainta silloin, kun sitä ei ole, joten se niukkuus muuttuu työksi. Ja samoin ympäristön puhdistaminen. Ja siellä on sellaisia signaaleita, että Kiina on vahvasti tulossa markkinoille. Kiina on mielenkiintoinen maa siitä, että kun se päättää tehdä jotakin, niin se myös tekee. 90-luvun alussa se päätti, että se haluaa maailman parhaat yliopistot. Se pisti noin 600-700 miljardia euroa rahaa kiinni siihen, ja sen jälkeen sillä oli 90-luvun lopussa maailman parhaat yliopistot. Sitten se päätti, että se haluaa maailman parhaan luotijunaverkoston, ja silloin tällä hetkellä maailman paras luotijunaverkosto, jonka se rakensi 2000-luvun alussa, pisti rahaa noin 600-700 miljardia euroa. Ja nyt Kiina on ilmoittanut, että siitä tulee maailman puhtaampia maita. Ja se aikoo pistää satoja miljardia euroja pinoon ja puhdistaa Pekingin ja Pohjois-Kiina. Ja se tulee tekemään se. Se tarkoittaa sitä, että Kiina rakentaa valtavan määrän ekokaupunkeja ja kaiken näköistä ekoteknologiaa, jonka se tuo tänne, mutta se myös tarvitsee meidän omaa osaamista sinne. Siellä on valtavat markkinat seuraavat 10-20 vuotta. Ja Venäjällä on ihan sama tarve. Eli yhtään riippumatta siitä, mitä Ukrainasta ja Venäjällä tapahtuu. Silloin kun Venäjällä vielä meni hyvin muutama vuosi sitten, niin sillä oli aikaa noin 20-30 vuotta tehdä teollinen, ekologinen modernisaatio, tai sitten se yhteiskunta murenee. Se on niin pielessä sen rakenteet, se on niin tehoton. Se saastuu ja se on tehoton. Ja se sama ongelma on nyt paljon akuutimpi. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on vieressä naapurilla on erittäin suuret tarpeet sellaisiin asioihin, joita me osataan. Kun tilanne tuosta rauhoittuu, se oli jo nytkin meidän suurimpia ikään kuin taloudellisia mahdollisuuksia. Jos joku on pitänyt Suomen taloutta pystyssä, se on ollut Venäjä. Joten ne pakotteet osuu kyllä meihin, valitettavasti. Mutta se tulee uudestaan vielä, ja Kiina sieltä kauempaa, tai ylipäätään. Ja taas jos puhutaan tästä alueesta, toi kuulostaa hyvältä, koska niin kuin biotaloudessa tämä on vahvaa agritaloutta, niin tämä on myös tuolla ympäristöteknologiassa vahvaa osaamisaluetta. Eli meillä on osaamisia, mikä tulee nousemaan. Ja jos mä oikein muistan mun aikani, niin mulla on tuonne tasaan saakka, ja nyt mä teen tähän loppuun vielä muutaman sellaisen käännöksen, mitä mä oon puhunut. Tuo äskenhän oli jo vähän tämmöinen positiivisempi kasvun asia, että se, että Kiinalla menee huonosti. Jos mä oikein muistan, niin kolmasosa Kiinan joista on niin saastunutta,
että sitä ei saa käyttää edes kasteluvetenä. Ja pahimpana päivinä, joita on muuten monta vuodessa, niin Pekingissä ei näe omaa sormia päitään, kun nostaa käden pystyyn. Siis se on todella likasta se ilma. Niin se tarkoittaa tavallaan sitä, että ne ongelmat on niin suuria, että ne muuttuu tavallaan kysynnäksi ja se tuo meille töitä. Ja nyt nämä lantin kääntöpuolen asiat on kaikki positiivisempia asioita, eli mä tuon nyt niihin suuriin mahdollisuuksiin, jotka meillä on tavalla tai toisella. Eli mä aloitin tämän tarinani päivän lehdellä, jossa puhuttiin siitä, miten työ loppuu Suomesta ja voi hirveätä. Meiltä lähtee 10 000 työpaikkoja, 200 000 työpaikkaa vuoteen 2020 mennessä ja noin 40 000 työpaikkaa vuodessa on virallinen luku tällä hetkellä. Se on bullshittia. Se ei pidä ollenkaan paikkansa. Se ei ole oikea kuvaus Suomen taloudesta, että me lähtee työ ja me otetaan huonosti. Päinvastoin, meillä on tulossa valtava työvoimapula. Me ollaan kasvun kynnyksellä. Ja ne argumentit, mitkä kertoo, että mitä tällä hetkellä oikeasti tapahtuu pinnan alla, mihin me pitää varautua, on se, että kaikki se väestönkasvu ja kaupungistuminen ja se siirtymätalouksien elintason kasvu ja niin edelleen, niin se luo uutta kysyntää maailmassa. Maailman kysyntä kasvaa. Ihan hirveätä vauhtia. Jos me katsotaan kysynnän kasvua, elintason kasvua ympäri maailmaa, se näyttää tältä. Ihmiset tarvitsevat enemmän leipää, sirkushuveja, tuoleja, jääkaappeja ja kaikennäköistä muuta. Eli jos tämä maailma johonkin karahtaa, niin se karahtaa siihen ympäristöongelmaan, mikä seuraa siitä, että kaikki ihmiset haluaa niin paljon tavaraa. Ja se taas kasvattaa sitä cleantech-kysyntää. Mutta periaatteessa se tarkoittaa sitä, että maailman kysyntä tavaralle kasvaa. Ihan perinteiselläkin kavalla. Kyse on vaan siitä, että miten me päästään niille markkinoille, mutta talous kasvaa. Sen lisäksi kaikki uusi teknologia on aluksi vienyt työpaikkoja meiltä. Kuvitellaan sitä hetkeä, kun joku keksi sen höyrykoneen ja auton ja junan, niin varmasti jäi muutama hevosmies ja seppä työttömäksi. Voitte kuvitella. Meni täysin leipä alta. Maailma oli ihan hirveässä tilassa. Koko se talous ja teknologia, joka meillä tällä hetkellä on, perustuu kuitenkin siihen, mitä silloin keksittiin. Nyt me ollaan samassa tilanteessa. Kaikki ne ihmeelliset teknologiat, mitä me tällä hetkellä keksitään, ja ne seuraavan 20 vuoden seuraavat teknologiat, mitkä me keksitään, ne kaikki muuttuu työksi. Niiden teknologioiden tekeminen tuo työtä, ja sitten kun tavallinen teollisuus hyödyntää sitä teknologiaa, niin sekin pärjää paremmin. Ei robotit vie Suomestakaan töitä, se on nimittäin ihan puppupuhetta. Jos katsotaan, mitä oikeasti tapahtuu tilastollisesti, niin se menee toisinpäin. Otetaan esimerkki Varsinais-Suomesta. Varsinais-Suomessa sijaitsee tai Vakka-Suomessa sijaitsee yksi Suomen kaikkein robotisoituneimmista paikoista. Valmet Automotive, eli Uudenkaupungin autotehdas. Sen enempää robottia ei varmaan missään tehtaassa. Teettekö sitä, mikä yritys työllistää kaikkein eniten uusia ihmisiä joka vuosi Varsinais-Suomessa? Uudenkaupungin autotehdas. Mitä enemmän me otetaan teknologiaa käyttöön, sen enemmän me työllistetään. Se on totuus. Ja se, että me ei työllistetä, johtuu siitä, että me ollaan otettu uutta teknologiaa käyttöön. Siis ei olla otettu uutta. Eli sieltä tulee ihan normaaliakin työtä, kunhan me vaan pysytään teknologisessa kärjessä. Ja sitten jos ajatellaan, että se kaikki uusi hieno teknologia, että meillä on ne hienot älyautot ja sähköä tuottavat farmisähkötalot, eli plustalot, jotka tuottaa sähköä naapurillekin, niin kyllä se vaatii melkoisen helpdeskin. Jos ajattelee, että tällä hetkellä kuka aika harva meistä osaa korjata tietokonettaan tai asentaa sitä kunnolla tai esimerkiksi korjata autoa tai jotakin muuta, jos lampukin menee, pitää melkein viedä huolto. Kuvitelkaa sitä maailmaa, missä oikeasti mun vyö ja housut ja jääkaappi ja sohva ja auto ja ruohonleikkuri kommunikoi, niin enhän mä osaa tehdä sitä yhtään mitään. Se tarkoittaa ihan hirveätä määrää erilaisia energiatalkkareita ja kaiken näköisiä sparraajia, jotka yrittää pitää suunnilleen mun järjestelmää kunnossa. Eli uutta työtä syntyy sitä enempi, mitä enempi niitä tilpehöörejä jostain Motonetista ostetaan. Cleantechistä ja puhuttiinkin, ja sitten tämä hyvinvointivaltio, mä sanoin siinä alussa aika murheellisia lukuja, mutta se tarkoittaa oikeasti sitä, että meidän hyvinvointipalveluiden tarve kasvaa. Ei se ole minnekään kadonnut, se työllistävyys. Siis se, että tarve kasvaa. Kyse on vaan siitä, että kuka niitä tarjoaa niitä palveluita, mihin hinta ja missä. Eli se synnyttää koko ajan uutta työtä, se synnyttää sitä myös kolmannelle sektorille, yksityiselle sektorille, erilaisten kumppanuuksien kautta, ja siellä tulee paljon tuommoista elämys- ja viihdeteollisuutta ja taloutta, koska se tulee ei pelkästään ikääntymisestä tai jostain sairaudesta tai masentumisesta, vaan myös siitä, että meidän varallisuus kasvaa ja me halutaan hauskaa elämää. Ja sitten kaikki tämä pelillisyys, big data ja my data ja mitä kaikkea siellä onkaan, kaikki ne sisällöt, koulutukset, sopimukset, kauppa, finanssi, vakuutus, logistiikka, mä en ymmärrä, miten joku saa tästä kuvasta sellaisen, että meidän työ häviää. Jokainen noista aloista tulee aiheuttaa meille työvoimapulaa nopeaseen tahtiin. Työ muuttuu eikä häviä, siitä on kyse.
Ja nyt mä kontraan sen suunnilleen tähän alueeseen, eli miten pitää ymmärtää tämä mun juttuni. Niistä meidän nykyyhteiskunnan ongelmista, jossa me voidaan pahoin tämän hyvinvointimme keskellä, jossa tuntuu siltä, että työ karkaa alta, se muuttuu, pitää määritellä asiat uudestaan. Julkinen talous, uusine rooleineen, kaikki ne uudet vempaimet, joita tulee vaan lisää seuraavina vuosina, niin miten tämä on tulkittava? Manuel Castells on tällainen sosiologi, joka jo 90-luvun lopussa teki sellaisen havainnon, että tällä hetkellä maailma polarisoituu, ääripäät kasvaa, maailma eriarvostuu, tulee rikkaita ja köyhiä ja keskiluokka on aina vaan vähemmän, ikään kuin kaikissa asioissa tuntuu ikään kuin polarisaatio tapahtuu. Tulevaisuuden tutkimuksessa puhutaan sellaista asioista kuin trendi ja antitrendi. Et jos te näytätte mulle jonkun asian, joka kasvaa, niin mä voin hakea teille tilastot, että sen vastakohta kasvaa myös. Ikään kuin lantin molemmat puolet kasvaa samaan aikaan. Samaan aikaan kasvaa sekä hyvinvointi että pahoinvointi. Suomalaiset köyhtyy ja rikastuu. Meille tulee fyysisiä palveluita ja virtuaalipalveluita. Tapahtuu globaalitaloutta samassa kuin lähipalvelut syntyy ja niin edelleen. Tieto lisääntyy niin, että me pystytään tekemään mitä tahansa samaan aikaan, kun suurin osa maailmasta itse asiassa kasvaa tietämättömyyden suuntaan, tai suomalaisetkin menee yhä enemmän semmoiseen ikään kuin tunteeseen ja ehkä uskontoon tai niin edelleen. Mutta nämä vastakohdat ikään kuin kasvaa samaan aikaan. Ja siitä voidaan ottaa sellainen dialektinen tulkinta, että itse asiassa kumpikaan ääripää ei toteudu. Eli se, mikä näyttää trendiltä ja vastatrendiltä, niin ne on niin kuin teesi ja antiteesi, josta kumpikaan ei toteudu, vaan on syntymässä kolmas, eli synteesi. Me eletään murrosaikaa, jossa syntyy kolmas. Tämä oli teoreettista ja ehkä vähän vaikeaa, mutta olennaista on se, että se, mikä näkyy ja kuuluu, on se trendi ja se vastatrendi, ja meidän maailma näyttäytyy ristiriitaisena, mutta oikeasti se on syntymässä jotakin. Me ollaan synnytyssalissa tällä hetkellä. Me ollaan keskellä jonkun uuden syntymistä. Se totuus on se kolmas. Ja se kolmas Suomi, niin mä väitän niin, että kun me puhutaan siitä kaupungistumisesta ja maaseudusta, niin juuri tällaiset alueet, kun missä me tällä hetkellä ollaan, tämä on se kolmas Suomi. Se on se välisuomi, se on se vuorovaikutusalueiden Suomi. Se kaupungit on muuttumassa tällaiseksi ikään kuin puutarhakaupungiksi, jossa joka parvekkeella kasvatetaan jotakin kurpitsaa ja vertikaaliviljellään, ties mitä, siellä on kaiken näköistä neonvihreitä touhuumassa omien luomuvihannestensa kanssa. Samaan aikaan maaseudulla on syntymässä niitä valtavia bioprinttauslaitoksia, missä käsitellään bakteereita ja lantaa, tehdään mitä ihmeellisempiä asioita. Teollisuus syntyy maaseudulle. Ja siihen väliin muodostuu se hyvinvointi Suomi. Jos me etsitään semmoisia positiivisia kuvia, missä ihminen viihtyy, eikä syö sitä psyykelääkettä ja niin edelleen, ne on juuri tuossa Väli-Suomessa. Eli mä väitän niin, että kehittämällä hyviä ratkaisuja, Niitä elämisen arvoisia niin kuin arvoja ja ideologioita juuri näille seudulle, missä me tällä hetkellä ollaan. Täällä on se hyvinvointi Suomi. Tää on se hyvinvointirengas. Täältä löytyy se tulevaisuus. Ei Helsingin keskuskortteleista, ei Turusta, ei Tampereelta, vaan näiltä välialueilta vuorovaikutus Suomesta. Eli sikäli teillä on avaimet kädessä. Ja sellainen talous, jonka mä haluan ikään kuin teille antaa tähän silmien eteen, ennen kuin annan tilaa seuraavalle, niin se on tuommoinen seitsemäs kuppi kahvia ongelma. Mä sain kuulla tuossa alussa, että kaikki ei sano sitä ensimmäistäkään kuppia ehkä. Mutta ne, ketkä sai, niin voisi maistua vielä toinenkin, kun tässä ollaan jo kuunneltu kaiken näköistä. On vähän hikoileva olo. Se olisi ihan mukavaa saada toinen kuppi. Mutta kolmas kuppi alkaisi olla vähän semmoista, että kun vatta on vähän kronannut viime aikoina, niin ei se ole niin kivaa. Neljäs, viides, kuudes ja se seitsemäs kuppi olisi silkkaa kidutusta. Ja meidän maailma on tällä hetkellä se seitsemäs kuppi kahvia. Teillä on aika monella auto. Haluatte se toisen auton? No entäs kolman, isomman auton? Haluatte se toisen asunnon, kolmannen asunnon, neljännen asunnon, isomman kesämökin, viidennen kesämökin? Tämä maailma ei pysty tällä hetkellä tarjoamaan meille sitä, mitä me halutaan. Huomaatteko? Me saadaan vaan lisää jotakin sellaista, mikä ei ikään kuin tyydytä meitä. Se muuttuu kidutukseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että tuolla on tämmöinen kuva, että meidän bruttokansantuote, eli varallisuus, on noussut noin komeasti. Se menee tuolla korkealla, koko ajan tullaan rikkaammaksi ja rikkaammaksi. Tuossa on meidän onnellisuus. Mittareiden mukaan Suomi oli onnellisimmillaan vuonna 1980. Sen jälkeen meidän bruttokansantuote on noussut puolella, mutta meidän onnellisuus on vähentynyt puolella. Aika hassu ilmiö. 7 ja 8 kuppi kahvia vähentää sitä, ei lisää sitä. Joten tästä juuri syntyy ne oma lehmä.fi-asiat, jossa ihmiset etsii jotakin muuta.
jotakin muuta, jotakin uutta, jotakin ihmismäisempää, jotakin, joka on lähempänä, jotakin, joka on meille tärkeämpää. Ja jos joku jytky on vielä tulossa, niin se on tuolla välissä se onnellisuustalous. Kun ihmiset etsivät jotakin sellaista, joka on elämisen ja tekemisen arvosta. Vaihtoehto on niille 700 000 masennuslääkkeelle joka päivä. Tässä on vielä loppuun näitä perusviestejä, jotka tuli, kun tulevaisuusvaliokunta kuunteli kaikkien Suomen alueiden ennakointiverkostot. Niin se viesti, joka sieltä tuli ikään kuin alueelta sinne pääkaupunkiseudulle, oli sellainen, että Venäjä, Itämeri ja muun muassa Ruotsi on erittäin tärkeitä asioita, ja kaikkien alueiden, myös näiden kuntien ja kaupunkien täytyy ymmärtää itsensä globaalisti, eli katsoa kansainvälisesti tätä asiaa. Ei tässä ole kuitenkaan kyse pelkästään alueellisesta ratkaisusta, vaan kyse on siitä, miten te pärjäätte siinä kansainvälisessä kilpailussa ja maailmassa. On se sitten monikulttuurisuutta tai vientiteollisuutta. Ja nämä sote-kysymykset on todella tärkeitä, sillä tällä hetkellä meidän luottamusyhteiskunta murenee. Eli mä katson, että teidän suurimpia haasteita on tehdä tänne oikeasti hyvät sosiaali- ja terveysratkaisut, koska se luottamusyhteiskunta perustuu niihin. Mä edustan suomalaista keskiluokkaa. Mun kokonaisveroaste on yli 70%. Sen verran menee tällä hetkellä. Mitä mulle luvataan? Mitä mulle luvataan tällä hetkellä Suomessa? Mulle luvataan se, että verot nousee, palvelut vähenee ja mä en pääse eläkkeelle. Mikä olikaan se syy, että mä oon mukana tässä pelissä? Me tarvitaan jotakin muuta. Me tarvitaan hyviä ihmisläheisiä ratkaisuja, jotka ikään kuin motivoi meitä elämään ja olemaan hyviä toisillemme. Sitten toi tärkeä asia, että se keskittyminen ja hajaantuminen tapahtuu samaan aikaan. Eli pääkaupunkiseutua, se keskittyminen ja kaupungistuminen ja metropolit, ne ei ole ristiriidassa ja poista sitä asiaa, että nämä vuorovaikutusalueet kasvaa. Maailma hajautuu. Yhä useampi asia tapahtuu hajautuneesti, pienemmin, ihmiseltä ihmiselle ja niin edelleen. Se on yhtä voimakas trendi. Ja alueet täytyy löytää se oma vahvuus päästä eteenpäin. Ja mä en käy näitä sen enempää, vaan jätän tämän viimeisen kuvan tuohon päälle, kun tästä annan tilaa seuraavalle. Mä sanon niin, että loppujen lopuksi sellainen hyvä visio ja strategia teidän tähän mietintämyssyyn ja keskusteluun on se, että kyse on enemmän siitä, että mitä te haluatte. Mikä on paras mahdollinen ratkaisu, paras mahdollinen ympäristö, minkä te haluatte, ja sen jälkeen pohtia, että minkälaisella ratkaisulla se saadaan aikaan. Onko se yhdessä vai erikseen, ja missä asiassa yhdessä ja erikseen, ja niin edelleen. Niin olennaista on tavallaan se, että ensin tietää, että mikä on se paras elämä, minkä te voitte kuvitella, ja sen jälkeen paras ratkaisu sen toteuttamiseksi. Ja sitten on ihan mahdoton etu siinä, että mä kutsuisin tätä tuollaiseksi kasvut- ja resurssikolmioksi. Tämä on yksi Suomen parhaista kolmioista. Tämä pystyy olemaan Suomen lähiruuan ja lähituotannon keskus kolmelle suurimmalle kaupungille. Pääkaupunkiseutu, Turku ja Tampere. Syökää ihmeessä rusinat niiden pullosta. Tämä alue, joka jää siihen väliin, on paljon tärkeämpi kuin ne suuret kaupungit. Suurin osa työpaikoista tulee syntyä tänne, ei niihin kaupunkeihin. Ehdolle, että infra saadaan kuntoon, se on meidän ongelma. Kyllä, se saavutettavuus vilahti tuollakin. Mutta hei, te seisotte sen todellisen aarteen ja kasvun päällä. Ja valtiovalta ei tule ratkaisemaan sitä. Se on siellä purkamassa sääntelyä. Asia on teistä kiinni. Mitä te haluatte ja mitä te sen teette? Voimaa ja menestystä, mihin päädyttekin. Kiitos. Siinä oli mukavaa sanomaa, ja nyt alkaa sitten tyydytys, mä oon pahoillani. Mä oon näitä kuntajakojuttuja tehnyt aika paljon, mutta tämmöistä ihmismäärää, mikä teillä tässä vaiheessa on kasalla, niin ei ollut kyllä missään aikaisemmin. Että niin kun ihmettelen, että tulitte näin kauniin aurinkoisena päivänä kuuntelemaan tätä tarinaa. Mut ihan oikeasti, niin
niin tämmöinen väkimäärä on monta kertaa siinä viimeisessä tilaisuudessa, kun valtuustot seurustelee keskenään uuden kunnan nimestä ja vaakunasta, eli näistä tärkeimmistä asioista. Niin, mä uskon sen kyllä. Keskuskuntayhteistyötä tehdessä meillä oli tässä massalissa ihan yhtä paljon. Siitä on aikaa jo aika paljon. Joo. Silloin, kun se muodostui. Mutta osoittaa tämä ainakin se, että te olette aktiivisia valtuutettuja. Ihan pikkainen tarina siitä, mitä me ollaan tehty ja käytännössä missä päin Suomea. Noi kuntarajat tai noi kunnat, mitä tuossa on määritelty, niin käytännössä ne on niitä kuntia ja yhteistoiminta-alueita, joiden alueella mä oon tehnyt töitä. Ja on tosiaan ollut noin 50 kuntajakotyössä. On ollut mukana yli 40 kunnan ja yhteistoiminta-alueen talouden tasapainottamisasioissa. Vantaa pari vuotta sitten suurimpana, pienin Utsjoki samaan aikaan. Oli mielenkiintoinen katsoa, miten suuri ja pieni kunta on ihan samankokoisia ja samanlaisia kuntia kuntaministerin edessä, mutta toiminnoltaan hiukan erilaisia. Ja väittelin tuossa joku vuosi sitten, jotta ei tarvitse ihan yliopiston perustiolla lasketella tuonne työuran loppuun saakka. Mä nappasin tuohon jonkun teknologian tuonti- ja vientitilaston suhteellisen uuden ihan siitä syystä, että mä koitan saada kuntapäättäjätkin ymmärtämään vähän saman asian kuin tässä totesi, että valtio ei tule kyllä apuun mukaan. Ja toisaalta se, että mitä varten valtio ei tule apuun mukaan tuossa jatkossa, niin yksi syy siihen on se, että tämä viimeisten vuosien syömähammas, joka meillä on ollut, eli korkea teknologia ja sen vienti, niin kyllä se on hankalalla tavalla romahtanut viimeisten vuosien aikana. Eli tuossa on tuonti, on toi, sanotaan, että toi tuonti, eli Samsungit ja iPhoneit on toi punainen pylväs tuolla, ja vienti, eli nokialaiset puhelimet on sitten toi sininen pylväs. Ja silloin kun Suomi ensimmäisen kerran voitti maailmanmestaruuden, niin silloin vienti ylitti tuonnin, silloin nokialaisia vietiin maailmalle enemmän kuin iPhonea vastaavaa tuotiin Suomeen. Ja huomaatte, miten valtavan suuri ero meillä on ollut monta vuotta peräkkäin siinä, kuinka paljon vienti on vetänyt, kuinka monta miljardia vuodessa vienti on tuonut meille tänne hyvää. Ja kun ajatellaan sitä vientiä, ne miljardit eurot viennissä, niin ne on kuitenkin ollut noin yli miljardin euron luokkaa yhteisöverotulona valtiolle. Ja nyt kun me katsotaan, mitä on tapahtunut, ihan viimeisten vuosien aikana se tuonti on jo huomattavasti suurempi kuin vienti, ja tällä hetkellä me ollaan jopa tuossa viennissä alemmalla tasolla kuin siellä ensimmäisen maailmanmestaruusvuonna. Ja koska tämä tulokertymä valtiolle on näin totaalisesti romahtanut, niin tästä me kuntaihmiset saadaan kärsiä myös muun muassa siinä tilanteessa, että valtionosuuksia on leikattu. Kohta tuolla ihan lopulla katsotaan se valtionosleikkaus. Mitä? Onhan niin, että pyrittiin myös kuntaliitoksien leikkauksia. Voi olla, mutta mä en tuota politiikkaa. Ja valtion velka on toki sitten kehittynyt. Ja nyt saatiin eilen lukea lehdestä, että 4 miljardia vaan velkaannutaan lisää ensi vuonna. Eli palkki kasvaa vaan toiseen suuntaan. Jos katsotaan tätä palkkia tuolla menneessä, niin täytyy sillä tavalla olla iloinen, että muutamia vuosia sitten asioita on hoidettu ja on niin kuin voitu elää matalalla velalla. Velka on maksettu poiskin. Jos näin ei olisi käynyt, niin me alettaisiin olla jo niissä tilanteissa, missä Kreikka on tällä hetkellä. Eli tosiasia on se, että vaikka me irvistellään niitä Etelä-Euroopan maita ja sanotaan, että ne tolvanat vaan velkaantuu, niin tosiasia on se, että me velkaannutaan tällä hetkellä yhtä nopeasti kuin Kreikka. Toista valtakunnan kunta yleisasioista ei sen enempää, mutta tätä mä oon halunnut näyttää, tätä veroprosenttien muutosta. Ihan siitä syystä, että meillä on aina semmoinen erikoinen teatteri jossain vaiheessa vuotta. Ja tuolla sekä tuo VM:n kuntaosasto että Kuntaliiton talousyksikkö on monta kymmentä vuotta joka vuosi todennut, että kuntatalous on tasapainossa ja kunnilla ei ole veronkorotuspaineita. Tai joka ikinen vuosi on ollut tämä sama tarina. Ja nyt kun me katsotaan vuotta 2004 ja katsotaan kaikkien kuntien veroprosentteja, niin meillä on ollut muutama kunta 2004, jossa veroprosenttiyksikkö on ollut alle 17. Kauniainen esimerkiksi siinä.
Ja meillä on ollut hyvin vähän kuntia, joissa veroprosentti on ollut yli 19. Muutama hassu kunta. Ja nyt kun tullaan vuoteen 2014, siitä huolimatta, että tämä mantra toteutuu joka vuosi, että ei ole veronkorotuspaineita, vuonna 2014 meillä on vain muutama hassu kunta, joissa verot on alle sen 19. Ja kaikki muut kunnat huitelee tuolla reilusti yli 20. Se 20 oli, mäkin muistan, semmoinen maailmanlopun veroprosentti, että ikinä kuntien veroprosentit ei voi nousta sinne saakka. Matti muistaa hyvin sen ajan. Ja tällä hetkellä me ollaan siinä tilanteessa, että asiallisesti ottaen meillä kuntien keskimääräinen veroprosentti on paisumassa lähemmästä 25-26, kun et se taantu sinne 20-kään. Tämän Forssan seudun, teidän kuntanelikon talouden tarkastelu on alkuvaiheessa, mutta mä näytän ihan muutaman satakalvoa siitä, millä tavalla me muodostetaan sitten se näkymä siitä, miten vahvoja tai heikkoja kuntien taloudet tällä alueella on. Ja sitten lopuksi katsotaan vähän näitä painelaskentoja, eli mihin teillä on veroprosentit menossa. Ikääntyminen tulee olemaan mä en sano, että välttämättä ongelma, mutta se on asia, mikä täytyy pystyä hoitamaan lähimpien vuosien aikana. Ja teillä näyttää siltä, että tuo ikääntyminen ei ole enää samanlainen murhe kuin ehkä tuolla Tampereen ympäryskunnissa, Pirkkalassa, Lempäälässä ja sitten Oulun seudulla. Eli teillä väki on jo jonkun verran ikääntynyt, mutta jos katsotaan vaikka tätä Forssan palkistoa, eli tilanne on se, että yksi tämmöinen palkki täällä aina on uusi yli seitsemän määrä plussaa edelliseen vuoteen. Ja jos katsotaan esimerkiksi Forssan tilannetta vuonna 2014, niin Forssaan syntyy vähän yli 40 uutta seitsemänvitosta. Sitten se lukumäärä pikkusen laskee täällä, mutta kun me tullaan tuonne 2020 ja siitä eteenpäin, niin niitä yli seitsemänvitoskakkuja tehdään melkein 200 vuodessa lisää nykytilanteeseen verrattuna. Olin silloin kiertämässä, kun entinen kuntaministeri oli sillä kuntahuutokierroksella maakunnissa. Ja tämä oli semmoinen erikoinen juttu, että tämä tilasto riitautettiin jatkuvasti. Mutta tosiasia on se, että jokainen ihminen, joka tällä alueellakin täyttää 75, on jo syntynyt. Eli tämä on ehkä niitä ainoita semmoisia tilastoja, eli ei emävalheita, jotka väistämättä pitää paikkaansa. Mutta jos katsotaan muuten sitten, Humppilassa tapahtuu hyvin samalla tavalla niin kuin Forssassa, ei yhtä rajusti. Jokioisissa hyvin samalla tavalla, mutta Jokioisten ikääntyminen jatkuu vielä vähän pidemmälle. Eli ei siihen jaksoon, mitä esimerkiksi VM:n kuntaosasto aikoinaan laskeskeli, että 2025 homma olisi hoidettu. Jokioisten homma ei ole todellakaan hoidettu vielä 2035kään, eli ikääntyminen tulee jatkumaan. Ja sama juttu näyttää Tammelassa olevan. Eli täällä on muutamia ihan mukavia, hyviä vuosia, joiden aikana pitää sitä rakennetta pystyä sopeuttamaan. Mutta sitten täällä palkissa Tammelassakin nousee aika korkealle tasolle ja aika pitkän aikaa jatkuu. Mutta tämä tosiaan, katsotaan vähän kohta puoli, mitä tämä ehkä sitten maksaa, mutta tämä juttu, mikä täytyy niinku ihan konkreettisesti muistaa, että se ikääntyminen on ihan totta ja ihan oikeasti tulee tapahtumaan. Teidän alueella mä pidän niin kuin ehkä isoimpana riskinä tässä ikääntymisessä sitä, että juuri näiden Turun seudun ja Tampereen seudun ympäryskunnat ikääntyy niin nopeasti, että se työvoiman kysyntä, mitä siellä on ikääntyneiden palveluissa, voi olla niin korkea, että te joudutte maksamaan siitä syystä lisää palkkoja. Palvelurakenteesta ei tarvi sen kummemmin tästä niin kuin ymmärtää, mutta kun me tehdään sitä kuntien keskinäistä analyysiä, eli katsotaan vähän, että mikä on heikko ja mikä ei, niin me mennään palvelurakenteiden kustannuksikin aika syvälle. Eli me ei katsota pelkästään niitä asioita, että kenen yleishallinto on edukas, kenen sivistystoimi on edukas, vaan mennään hiukan syvemmälle, mutta tarkastellaan asiaa niin kuin teillä keskinäisillä suhteilla, jotta voidaan laskea mahdollinen sopeutuspotentiaali, ja toisaalta sitten katsotaan vähän, että miten
teillä kunnissa asiat on muuttunut ja miten ne tulee muuttumaan tulevaisuudessa. Eli jos aineistosta saadaan esimerkiksi 2025 tämmöinen laskennallinen nettomenojen kasvu per vuosi. No sitten me katsotaan näitä ihan kylmiä taseasioita. Esimerkiksi velkaantumissa me katsotaan nettolainakantaa, ei katsota sitä perinteistä velkaa per nuppi, vaan me katsotaan nettolainakantaa, joka tarkoittaa sitä määrää, kun lainakannasta vähennetään ne likvidit rahavarat. Ja tämä tarkastelu on minun mielestäni paljon reilumpaa kunnille kuin pelkästään lainakannan tarkastelu, koska aika moni kunta ihan varmuuden vuoksi nostaa velkaa ja jättää sen kassaan. Ja silloin, jos me katsotaan pelkästään sitä lainakantaa, niin kunta näyttää velkaisemmalta kuin mitä se oikeasti on. Teidän seudulla noin kuriositeettina, niin nettolainakanta veroprosenttiyksikössä muutettuna. Eli tarkoittaa sitä, että kuinka paljon veroprosenttia pitäisi nostaa vuoden ajan, että velat saataisiin maksettua pois. Vähän velkaisin oli yllättävää kyllä Tammela. Ja se, mikä mulla oli yllätys, kun olen ollut silloin 90-luvun jossain vaiheessa Forssassa kylässä Karkkilan jälkeen, niin Forssan nettolainakanta on pudonnut aika paljon. Eli Forssa on petrannut huomattavasti tilannetta. Mutta teillä ei sellaisia velkasäkkejä mikään kunta ole, niin kuin ehkä jossain muualla Suomessa. Sen verran mun täytyy tässä yhteydessä todeta, että meidän Jalasjärvi, joka mä olin siellä selvittäjänä mukana, niin Jalasjärven nettovelkaa, se on ollut yksi semmoinen iso kriteeri, millä Jalasjärvi saatiin kriisikunnaksi. Jalasjärven nettovelka tällä hetkellä on pienempi kuin mitä se oli Forssassa silloin 90-luvun puolivälin aikaan. Tätä voi ajatella ihan kuinka päin vaan tätä asiaa sitten. Tarkastellaan konsernilainaa, eli ei pelkästään sitä kunnan omaa velkaa. Ja täälläkin taas Tammela näyttää olevan vahvin taseeltaan. Tarkastellaan kuntien tekemiä sijoituksia, ja talousjohtajien kanssa meillä on tarkoituksena katsoa sitten hiukan niitä riskejä, mitä sijoituksissa on. Katsotaan vähän, kuinka paljon sijoituksia on tehty riskittömiin kohteisiin, eli käytännössä kunnan ja kuntayhtymien papereihin, ja sitten miten muuten sijoituksia on tehty. Ja me tarkastellaan myös sitten vähän sitä mahdollisuuksien mukaan, että miten nämä sijoitukset on arvostunut taseessa. Eli ei olla siinä tilanteessa, että katsotaan pelkästään tasearvoa, vaan katsotaan, että mikä se arvostus ehkä ihan oikeasti olisi. Ja taas veroprosenttiyksikössä muutettuna näyttää siltä, että sijoituspotti näyttää olevan Forssassa paras. Eli vastaa melkein 12 veroprosenttiyksikköä, muissa kunnissa se on hiukan pienempi. Sitten antolaina saamiset on tarkastelussa otettava huomioon. Tällä ei ole kauhean suurta merkitystä antolainasaamisilla millään kunnalla tällä tarkastelualueella. Ja sitten katsotaan myös takauksia, eli meidän on pakko katsoa vähän sen taseen riskejä. Ja takauksakin katsotaan sitten talousjohtajien kanssa, että mitkä takaukset on ihan peruskunnille kuntayhtymille annettu, ja sitten onko teillä tällaisia elinkeinopoliittisia takauksia, ja jos on, niin minkälaisia riskejä. Takauksakin näyttää siltä, että tuolla Tammela on taannut kaikista vähiten, Forssa on taannut kaikista eniten, ja jos ajatellaan, että Forssan sijoitukset tai takaukset yhtäkkiä kaikki tulisi syliin, eli tulisi se Karkkilan tilanne, niin se vaikutus olisi noin 10 veroprosenttiyksikköä. Sitten muistetaan, että esimerkiksi silloin kun kunnat velkaantuu, niin ne yleensä velkaantuu käyttöomaisuuteen. Ja käyttöomaisuuttakin me tarkastellaan sitten hiukan lähemmin kuin pelkästään euroon per nuppi tai vastaavi. Eli katsotaan myös käyttöomaisuutta eriteltynä. Ja mennään silloin kun ollaan kihlatilanteessa, niin jokainen haluaa tietää, paljonko kumppanilla on esimerkiksi metsäpinta-alaa. Näitä me tarkastellaan jonkun verran tarkemmin ja arvioidaan ihan semmoista reaaliarvoa sitten, mikä näillä peltopinnoilla ja metsäpinta-aloilla näyttää olevan. Forssalla ja Tammelalla näyttää vielä olevan jonkun verran perämettää tallessa. Ei ihan samoja määriä kuin tuolla Etelä-Savossa ja Kainuussa, mutta vielä näyttää olevan ihan hyvä tilanne. Samoja juttuja tarkastellaan sitten konsernissa. Ja sitten ihan tuohon taseen ali-ylijäämätarkasteluun me ei olla koskaan oikein rajoituttu, johtuen siitä syystä, että mun mielestäni toi taseen ali- ja ylijäämä, niin
se on niin helposti manipuloitava mittari, että se toki on pakko ottaa huomioon, mutta ei kauhean tarkasti. Teillä näyttää siltä, että niin kuin varmaan tiedätte, niin Humppila on tällä hetkellä ainoa, joka porskuttaa kumulatiivisessa jäämässä alijäämän puolella. Muilla on vielä jonkun verran pelivaraa tuolla ylijäämissä. Tammelan ylijäämät on sen kokemuksen mukaan, mitä mulla on, niin on ihan niitä valtakunnan kärkiylijäämiä. Mutta kun katsotaan tulevaisuuteen, niin täytyy sanoa, että vielä. Ja me ollaan tehnyt tämmöistä häkkyräpohjaa, jolla sitten niitä asioita tarkastellaan ja pyritään saamaan järjestykseen kunnat. Eli me katsotaan sitten näistä kaikista äsken tarkastelluista asioista, sekä kunnan taseesta että sitten konsernitaseesta, niin katsotaan näiden tiettyjen painotusten mukaan sitten kokonaisuutta. Ja lähti pois. Ja nyt se, mitä me ollaan nyt keritty tekemään ilman talousjohtajien apua, niin näyttäisi siltä, että ihan pelkästään tasepohjatarkastelussa niin paras taseeltaan näyttäisi olevan Tammela, mutta muut ei kauhean kaukana tällä hetkellä enää Tammelasta. Tuossa on hiukan ympäristöoppia tästä kuntien taloudesta sen verran, että kun puhutaan aina siitä, miten nämä asiat on niin helppo sopeuttaa kunnassa, ja jos näyttää siltä, että tulot alenee, niin menojen kanssa on helppo tehdä erinäköisiä juttuja. Katsotaan vaikka tuo vasemmanpuolinen häkkyrä täältä ensin. Eli jokainen noista pisteistä, joka tuolla näkyy, niin on yksi suomalainen peruskunta. Ja tämä pystyakseli tässä erottaa ne kunnat toisistaan, joissa asukasluku on 99-2013 alentunut tai kasvanut. Ja niin kuin huomaatte, niin niitä kuntia, joissa asukasluku on kasvanut, tällä alueella ei niistä kunnista yhtään, niin niitä on vajaa kolmannes. Ja loput kunnista on sitten täällä taantuvalla alueella. No, kaiken järjen mukaan voi ajatella niin, että kun se väkiluku kovasti alenee, niin kai niiden kuntien menojenkin pitäisi edes 10 vuoden kuluessa lähteä jonkunnäköiseen luisuun. Mutta meillä on valittaisi sellainen tilanne, että tämä pystyakseli täällä kuvaa niitä menojen kasvuja, mitä kunnissa on ollut. Ja huomataan, että tällä porukalla tässä lähtee väki pois tai tulee sitä lisää, niin menotoimintakatteet on kasvanut 5-60%. Eli käytännössä kaksinkertaistunut reilun 10 vuoden aikana. Kuinka monta kuntaa meillä on, siitä huolimatta, että asukasluku on laskenut, niin kuinka monta kuntaa meillä on, jossa se menopohja olisi oikeasti alentunut? Ei yhtään ainutta. Eli täällä Vaakaaksen lapuilla ei ole yhtään kuntaa. Ja tämä on semmoinen hankala juttu, joka johtuu tietenkin siitä, että onhan kunnille tungettu lisää hommia. Taas tulee 2-3 uutta kivaa juttua hoitoon. Ja tämä kasvattaa sitä menopuolta, se on totta. Mutta kun olen 40 kuntaa koittanut saneerata, niin ei meidän päätöksentekijöiden porukakaan ihan helpointaa. Aina saneeraaminen on ihan jees, mutta meiltä ei saa ottaa. Eli tämä on niin kuin kahdensuuntainen juttu tämä häkkyrästö. Ja tavallaan vielä hankalampi tuon sopeuttamisen kannalta on sitten toi investointipuoli. Näyttää siltä, että kummallakin puolella investoidaan ihan yhtä paljon. Tällä puolella, mistä sakkia lähtee pois, ja tällä, mihin tulee lisää, ja mistä lähtee sakkia pois. Ja ne meidän kaksi hankalinta, eniten investoinutta kuntaa vieläpä, on täällä asukaslukua menettäneissä kunnissa. Toinen on se Kastinen, joka teki sen tehtänsä kanssa erilaisia asioita. No joo. Me katsotaan sitten seuraavaksi vähän tulorakennetta. Tarkastellaan yhteisöverojen määrää ja nimenomaan määrää kokonaisuudessa. Ja kyllä yhteisöverokin on sillä tavalla elinvoimaa osoittava tekijä, että mitä paremmat yhteisöverot kunnalla on, niin voi olettaa, että sen parempi se yritysten tulopohja on. Teidän alueella ei mitään älyttömän suuria yhteisöveroja kyllä ole saatu kerättyä pitkään aikaan. Ja silloinkin, kun tilanne on ollut hyvä, niin te ette ole ihan maan kärkitasoa yhteisöverottajia.
Sitten tarkastellaan valtionosuuksia ja nimenomaan taas veroprosenttiyksiköiksi muutettuna. Ja jos katsotaan ihan pelkästään tilannetta 2013, niin vähiten valtionosuutta on saanut Jokioinen. Jos valtionosuutta ei olisi saatu ollenkaan, niin Jokioinen olisi joutunut nostamaan veroprosenttiaan noin 11. Eli se on sen valtionosuuden määrä. Ja eniten suhteessa valtionosuutta on saanut Humppila. Jos ei valtionosuutta olisi ollut olemassakaan, niin Humppilan kunnallisveroprosentin olisi tarvinnut olla noin 20 veroprosenttiyksikköä korkeampi kuin nyt. Mutta jos katsotaan kokonaisveroastetta sitten, mihin on laskettu tuloveroprosentti, yhteisöverot, kiinteistöverot ja valtionosuudet, kaikki nämä yhteen muutettuna kunnallisveroprosenteiksi, niin teidän alueella se kokonaisveroaste niin tässä ei ole kauhean korkea noihin valtakunnan mahdottomimpiin nähden. Eli Humppilan kokonaisveroaste on ollut noin 42, ja matalimmillaan teillä kokonaisveroaste on ollut tuolla Jokioissa 34. Tätä voi nyt ajatella vaikka sillä tavalla, että jos yhteisövero ei olisi, kiinteistövero ei olisi, valtionosuutta ei olisi ja kunnat ei saisi ottaa velkaa, niin tämä olisi se kunnallinen tuloveroprosentti, mikä täytyisi periä, jotta hommat hoituisi. No nyt jos mä sanoin, teille ei ole tuo kokonaisveroaste mitenkään hirvittävän suuri, niin kyllä tuolla pohjoisen seuduilla se veroaste on paljonkin isompi. Jos tuo Ranua on aika hyvä huono esimerkki, tai huono hyvä esimerkki siitä, miten se veroaste on korkea. Ja näette, että Ranuan veroprosentti 19,25, se tuntuu aika matalalta, mutta niinpä ne veljet Ranualla saa 50 veroprosenttiyksikköä vastaavan määrän valtionosuutta. No, Kauniainen on luku sinänsä, ne ei saa, mutta ei ne tarvitsekaan. Sitten me tarkastellaan rahoitusta, katsotaan vähän investointeja, ja nimenomaan sillä silmällä, että onko investoinnit suunnilleen, investointien taso järkevä. Jos investointien taso on hyvin paljon matalampi kuin se on maassa keskimäärin tai alueella keskimäärin, niin silloinhan tilanne ei välttämättä ole liitoskumppaneiden kannalta kiva. Koska jos joku investoi jatkuvasti liian vähän, niin siinä on semmoinen riski, että liitostilanteessa sen jälkeen niin muut investoi sitten ne hommat, jotka on ehkä jäänyt hoitamatta. Ja en mä nyt halua tästä yhtään kuntaa sen paremmin osoittaa, mutta näyttää siltä, että Forssa, Jokioinen ja Tammela on investoinut samaa tahtia. No sitten mä moitin sitä alijäämän mittaria tuossa mä oon tehnyt ihan ympäristöoppisyys ja taas muutama tai teidän kunnissa tällaiset kierteet, joissa tarkastellaan rahoituksen riittävyyttä. Forssan, jos katsotaan pelkästään tätä vasenta puolta, niin Forssassa näyttää siltä, että Forssan kumulatiivinen vuosikate, eli tämä sininen käyrä täällä, niin ei ole yhtenäkään vuonna riittänyt kattamaan poistoja eikä nettoinvestointeja. Eli tilanne ei tietysti siinä mielessä ole kauhean hyvä, että se tarkoittaa silloin sitä, että lainakanta kasvaa Forssassa. Koska semmoinen talouden lyhyt oppimäärähän sanoo, että vuosikatteen täytyisi olla ainakin suurempi kuin mikä noiden poistojen määrä on, ja mielellään vielä isompi kuin nettoinvestointien määrä. No sellaisia kuntia Suomessa ei kauhean paljon ole viimeisten vuosien aikana ollut, jotka on pystynyt rahoittamaan investoinnit omilla rahoilla, ehkä Rauma ja Kauniainen. Mutta jos me katsotaan vaikka Jokioista, niin Jokioissahan on ollut semmoinen tilanne, että Jokioisten vuosikate ei ole kattanut kyllä investointeja, eli kunta on velkaantunut, ihan niin kuin muutkin kunnat Suomessa. Mutta jos me katsotaan, että tämähän näyttää kuitenkin sillä lailla kivalta, että siellä ei ole alijäämää, ei ole päässyt tulla Jokioisten taseeseen. Mutta jos te katsotte, että nettoinvestointien määrä on näin korkea ja poistojen määrä on näin matala, niin tässä tilanteessa joku voisi kysyä, että onko tuo poistojen taso oikeasti ihan paikallaan.
teillä on käytännössä muillakin kuin alueella on vähän samantapaista juttua. Mutta voisi kysyä, että jos tuo poistojen taso olisi lähempänä metsäinvestointien tasoa, niin olisiko täällä taseessa vielä ylijäämää vai olisiko se ehkä menossa sinne alijäämän puolelle. Tämä nyt on yksi semmoinen helppo juttu, mitä varten en itse kauhean paljon sitä alikautta ylijäämää tarkastella. Kriisimittarit teidän alueella ei näytä vielä hirveän pahalta. Eli on kokonaisuutena niin on jopa kunta, jolla yksikään kriisimittari ei täyty. Forssalakaan ei tällä hetkellä paljon täyty. Jokioisilla ei paljon täyty, mutta Humppilalla alkaa olla muutama mittari tuolla jo sitten liikaa. Että siinä alkaa olla jo ehkä tulevana vuonna jo pieniä paineitakin tuon kriisimittariston kanssa. Ja samalla tavalla kun tasepuolta tarkastellaan näillä merkkivaloilla ja pisteillä, niin tarkastellaan myös tulosta ja rahoitusta. Ja ihan samalla tavalla kuin tuolla taseen puolella, niin Tammela näyttää täälläkin edelleen olevan ehkä tasapainoisin ja tuolla ykkönen tuloksen kohdalla. Ja kun näitä sitten lasketaan yhteen, tietyllä tavalla painotetaan tai ollaan painottamatta, niin vielä 2013 tilinpäätösten perusteella niin nyt näyttää, että tuo Tammela on sekä tuloksen että taseen suhteen vaan. Mutta niin kuin totesin, niin täällä meidän riskejä pystyy vielä kattoon talousjohtajien kanssa. Ne voi vaikuttaa jonkun verran vielä tähän kokonaisuuteen. No sitten herra kuntajakoselvittäjä tuossa totesi alussa, että se elinvoimahan täällä on se juttu, joka täytyy hoitaa kuntoon. Ja me ollaan tuon Aron Timon kanssa, joka tuolla Porissa päin vaikuttaa, niin ollaan katseltu kuntia elinvoimaa talous- ja toiminnallisen itsenäisyyden kannalta. Tämä on tämmöistä hämärää tavaraa, mutta täällä on erikseen kunnat ja niiden tämmöisiä tiettyjä itsenäisyys-, elinvoima- ja vastaavia juttuja ollaan mittailtu. Mitä suurempi tämä sininen viiva täällä on, niin voidaan todeta, että sitä elinvoimaisempi ja talous- ja toiminnallisesti itsenäisempi se kunta on. Ja kun katsotaan teidän alueen kuntia, niin siellä on näyttää olevan Tammela ja Forssa, jolla on edes yksi mittari tuolla parhaassa luokassa, vitosessa. Muuten ollaan aika lailla tuolla keskitasossa. Ja tosiasia on se, että näihin asioihin täytyy kyllä tuolla liitoksella pystyä sitten vaikuttamaan. No sitten, totesin tuossa alussa, että moni tilanne tällä hetkellä johtuu siitä, että niitä valtionosuuksia on leikattu. Moni tilanne johtuu siitä, että se verotettava tulo on alentunut hankalasti. Ja moni asia johtuu siitä, että valtion suudistus tulee viemään, varsinkin tällä alueella näyttää vievän jo aika paljonkin euroja. Ja jos katsotaan, miten se verotettava tulo on alentunut sieltä 2008 lukien, niin verotettava tulo on alentunut sillä tavalla, että Forssan taloudesta puuttuu käytännössä 1,4 veroprosenttiyksikköä vuodessa. Eli pelkästään se, että Nokia pötkähti ja Lehman Brothers hosui ja sai aikaan finanssikriisin, niin se on johtanut siihen, että Forssasta puuttuu noin paljon veroprosenttiyksikköjä vastaavaa määrää taloudesta. Humppilassa 2,2, Jokioissa 1,3 ja Tammelassa 1,79 veroprosenttiyksikköä vastaava määrä. Tätä te olette ottanut kiitettävällä tavalla kiinnikin jo, olette sopeuttaneet ja nostaneet veroprosenttia, mutta tämä on semmoinen pysyvä taantuma, joka tällä hetkellä teidän rahoitukseen vaikuttaa. Valtionosuusleikkaus, tiedetään kaikki, miten se hoituu ja mitä se tarkoittaa, mutta tämäkin on aika tavallaan niin kuin epäoikeudenmukainen tapa leikata kaikilta euroa per nuppi rahaa pois. Koska tämä 257 euroa per nuppi, joka teidän alueelta, niin kuin kaikilta muiltakin Suomen kunnilta leikataan, niin se kohdistuu eri tavalla kuntien kassaan, koska kunnat on toiset rikkaampia kuin toiset. Ja ne kunnat, joiden verotettava tulo per nuppi on korkea, niin ne kärsii vähemmän tästä leikkauksesta. Ja se tarkoittaa nyt silloin sitä, että ne kunnat, joissa verottava tulo asukasta kohti on korkeampi, eli käytännössä Forssa ja Jokioinen tällä alueella, niin ne ei kärsi ihan niin paljon leikkauksista
kun esimerkiksi Huppila, jolle tämä leikkaus tarkoittaa pahimmillaan 2,2 veroprosenttiyksikköä. Ja sitten alue vielä on sitä aluetta, joka menettää valtionosuusuudistuksessa, ja se menetys on esimerkiksi Humppilassa näyttää olevan aika suuri. Eli näiden äskeisten menetysten lisäksi valtionosuusuudistus vielä ottaa 2,2 veroprosenttiyksikköä vastaavan määrän pois, kun mennään 2020. Eli kokonaisuudessaan katsotaan, kuinka paljon verorahoituspohja teillä on pudonnut, niin 2020 Forssa on menettänyt noin 4 veroprosenttiyksikköä vastaavan määrän, Humppila melkein 7 veroprosenttiyksikköä vastaavan määrän, Jokioinen, aika kultapossukerhossa oleva täällä, vajaata 3 veroprosenttiyksikköä, ja Tammelakin noin 5 veroprosenttiyksikköä vastaavan määrän. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kaikki nämä määrät täällä on suoraan veronkorotuspaineita. Että jos te ette pysty palvelurakennetta sopeuttamaan yhtään, niin ton verran täytyisi oikeastaan veroja nostaa, jotta tämä homma saataisiin tasan. No, tämä on sillain hankala juttu vielä, että nämä on aika synkän olosia asioita, mutta ongelmahan meillä vielä on se, että sen verotettavan tulon, eli sen aidon kunnon tulopohjan, mikä kunnissa on, niin sen verotettavan tulon taso ei ole alkuunkaan sillä tasolla kuin aikaisemmin. Ja jos katsotaan näitä teidän kuntia, niin täällä on ne kasvut, mitä teillä on ollut aikaisemmin keskimäärin vuodessa. Ja nämä on niitä kasvuja, mitkä on jatkossa odotettavissa. Eli verotettava tulo ei edelleenkään kehitty ollenkaan siihen tahtiin, kun minkä varaan me ollaan nämä hyvinvointikunnat perustettu. Eli se verotettava tulo on leikkautunut, valtionosuuksia on leikattu, TN-alueelta lähtee valtionosuutta järjestelmäperusteisesti, ja sitten vielä kun kasvu ei ole lähtenyt siihen malliin niin kuin aikaisemmin, niin tuossa on vielä tulosta siihen tuleville vuosille. No, ikääntyminen tekee sitten jotain, onneksi alueella ei vielä 2020 kauhean suuria määriä. Ja nyt sitten katsotaan nopeasti ihan tuohon loppuun noi tasapainottamisen tarpeet ja miten on ajateltu edetä, mutta tämä on nyt sellaista, voi sanoa, että vielä hyvin hataraa tavaraa, koska me ei ole saatu kunnilta vielä ollenkaan kaikilta kunnilta tilinpäätösennusteita 14. Humppila ei ole käyttänyt veroennustekehikkoa, me joudutaan hakemaan se jostain muualta. Ja sitten valtionosuuslaskenta on valitettavasti liian optimistinen, kun mennään tuonne tuleville vuosille. Mutta mennään suoraan kattoon, millaisia sopeutustarpeita teillä täällä on. Eli näiden aikaisempien parametrien mukaisesti tarkasteltuna, jos me halutaan, että kuntien talous on vielä 2020 ylijäämäinen, niin se tarkoittaa sitä, että Forssan pitäisi kahden seuraavan vuoden aikana, jos oletetaan, että liitos syntyisi 2017, jotta Forssa saisi niin kuin kuntana tilanteen tasapainoon, niin Forssan pitäisi pystyä leikkaamaan 6,2 miljoonaa. Humppilan 1,5, Jokioisten 2,2 ja Tammelan 5. Ja nämä on niitä määriä, joita nämä leikkaukset vastaa sitten veroprosenttiyksikön nostoina. Eli jos sopeuttavaa ei löydy ja halutaan ajella tasan, niin silloin veroja tietysti täytyy nostaa noin paljon. Ja jos katsotaan näitä veroprosentteiksi muutettuja määriä, niin nämä vastaa hyvinkin niitä leikkauksia, joita nyt nimenomaan teidän alueen kunnat on kohdannut. Jos me sitten ajatellaan, tuo sote-sopu käydään läpi, jos minulla on aikaa. Ei tarvitse nähdäkään mitään, mutta jos ajatellaan, että nämä sopeutusmäärät täytyisi täältä löytyä, niin me edetään tässä touhussa nyt pian sillä tavalla, että me tarkastellaan, kuinka paljon itsenäisillä kunnilla on sopeuttamisen varaa. Eli kuinka paljon teillä on mahdollisuus sopeuttaa itsenänne. Kuinka paljon oikein semmoinen tiivis yhteistyö keskenänne voisi sopeuttaa lisää, ja katsotaan, että mihin se riittää. Ja sitten se viimeinen tarkastelu, mikä me tehdään tässä
perustuu sitten siihen, että me yritetään katsoa sektoreiden kanssa, että kuinka paljon se kuntaliitos ihan aidosti sopeuttaisi lisää. Tai kuinka paljon se kuntaliitos ihan aidosti toisi lisää menoja. Sekin on mahdollista. Tarkoittaako se nykyisellä palvelurakenteella ja palvelutasolla, kuinka paljon sitä ajetaan? Nimenomaan nykyisellä. Eli me katsotaan ensin, että mihin tämä nykyinen, me tiedetään mihin nykyinen palvelurakenne vie. Ja sitten katsotaan sektoreittain, että mitä yksittäiset kunnat pystyy sopeuttamaan siitä. Jotta me nähdään, että mihin se itsenäinen kunta pystyy. Sitten me katsotaan, että löytyykö lisää sopeutuvuutta siitä, että tehdään vielä enemmän yhteistyötä. Ja sitten me katsotaan, mitä se liitos tuo mahdollisesti tullessaan. Koska muuten me ei saada koskaan vastausta siihen kysymykseen, että onko siitä liitoksesta oikeasti mitään hyötyä. Ja me ei katsota pelkästään sitä niin kuin mekanistista laskelmaa, että kuinka paljon saadaan porkkana rahaa ja niin edelleen, vaan katsotaan ihan oikeasti, että kuinka paljon se esimerkiksi johtotason porukka niin on sitten päällekkäistä ja niin edelleen. Ja kun tämä tämmöinen laskenta on saatu aikaan ja katsottu teidän omien porukoiden kanssa, niin sen jälkeen mun mielestä teidän on niin kuin fiksu miettiä, että miten te etenette. Edetäänkö ollenkaan vai eikö edetä? Jos edetään, niin millä kokoonpanoilla? Meillähän on tämä sote jo työssä valmiina, joka on 60% kuntien toiminnan. Joo. Tehdään yhdessä. Joo. No sitä sotesta vielä, kun mulla on minuutti aikaa, niin mehän tiedetään kaikki, että valtakunnan päätöksenteon tasolla on saatu aikaan se sote-sopu. Ja se on oikeasti hyvä juttu, mutta se, että mitä se maksaa oikeasti teille, niin se on vähän orahien päällä. Ja jos, niin kuin nyt meille on kerrottu, että sote hoidetaan kapitaatiomallin mukaan, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki maksaa saman verran, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että ne, joiden palvelurakenne on nyt ollut edukas, niin kun ne menee siihen keskiarvoon, niin ne joutuu valitettavasti rahoittamaan pikkusen lisää sitä porukkaa. Ja ne, joiden palvelurakenne on ollut kallis, niin ne ikään kuin hyötyy siitä ratkaisusta niin pitkään kuin sitten joka paikassa on tasalaatuiset palvelut. Ja teidän alueella, mä laskin, että jos asukasluku on lähellä sitä Kainuun mallin painotusta, ja sairastavuutta ja ikärakennetta ei painoita ihan niin paljon, niin Humppila olisi edunsaaja. Eli Humppilan rakenne nyt näyttää siltä, että se olisi niin kuin edukas, mutta ymmärsinkö oikein, että Humppilassa oli jotain kalliita palveluita, jotka saattaa tulla alasajatuksi, eli katsotaan, miten se tarkoittaa. Hengityshalvauskoti. Joo. Ja Forssa, ihan tällä lähestulkoon Kainuun mallilla, niin Forssa menettäisi semmoisen 1,1 miljoonaa, Jokien on 1,7 miljoonaa ja Tammella 2,3 miljoonaa. Ja sitten mitä enemmän me annetaan painoa tuonne sairastavuudelle ja ikärakenteelle ja asukasluvulle vähemmän, niin itse asiassa teidän alue on sellainen, että Jokioinen hyötys tästä jonkun verran suhteessa tähän edelliseen tilanteeseen, mutta Forssa kärsisi tosi paljon, eli Forssan seutu jopa 5,6 miljoonaa euroa, rahoittaisi kassaa enemmän, ja Tammelallakin ollaan aika lailla samassa tilanteessa. Tammelan asukasluku, siis eli se palvelukustannus, sairastavuus ja ikärakenne on sen oloinen, että Tammela joutuu sen pari miljoonaa maksaa. Tässä kaikissa tilanteissa näyttäisi siltä, että joutuu lisää maksaa. Tätä juttua ei ole niin kuin, mä en ole nähnyt missään, että sitä olisi arvioita laskettu, mitä tämä tulee tarkoittaa. Mutta mun mielestä kuntapäättäjänä täytyy kuitenkin ainakin tunnistaa tämä tilanne, että jotkut ihan oikeasti voittaa, jotkut häviää. Tähän mun mielestä sinänsä hyvä juttu, hyvä Kainuun malli, niin osin kaatui siihen, että Kaijaan ja Sotkamo ei tykännyt siitä, että ne maksoi enemmän. Mä en taida enempää kuluttaa, meni minuutti pitkäksi, pahoittelen siitä, mutta me jatketaan tässä työtä, jos vielä annatte meidän jatkaa. Kiitos. Kiitos.
No niin, jatketaan sitten. En tiedä, onko tämä liian kovalla sanoa. Selvä. Eli ajattelin, että mennään vähän tätä prosessia läpi tässä aluksi ja sitten katsotaan muutamia asioita siitä elinvoimakohdasta hyvin lyhyesti ja sitten päästäisiin tuohon loppukeskusteluun. Eli tässähän on nämä selvitysalueet ja meidän maakunnassa niin näitä on nyt sitten kaksi muutakin. Hyvin tiedätte tämän asian. Kuntarakennelain mukaan tuo selvityksen sisältö on tämän tyyppinen, eli hallinnon ja palvelujen järjestämisestä ja tuottamisesta pitää tehdä selvitys, selvitysvaikutuksista ja taloudellisesta tilanteesta, niin kuin tuossa äsken kuultiin, niin tehdään noin. Ja sitten tämä osallistuminen on hirmu tärkeä asia. Sitten näistä edut ja haitat ja nämä täytyy selvittää, että me päästään sitten sinne valtion avustuksen piiriin. Kaisa jo tuossa avauspuheenvuorossa mainitsi, että näiltä palvelulohkoilta me tehdään selvitystä ja näissä on työryhmät, jotka nyt sitten tekee. Ja nyt kun me saadaan vähän sinne tätä taloustietoa pohjaksi lisää, niin pystyy sitten menemään eteenpäin ja peilaamaan sitä myöskin tuohon talouteen ja mitä sieltä liittyy. Ja tietysti myöskin niitä lisäkysymyksiä sinne sitten on tulossa. Tässä on tämä yleinen prosessi ja tämän mukaanhan mekin ollaan menty, eli kuntalaiset, valtuusto ja nämä ryhmät kaikki. En mene tätä nyt sen enempi, koska aika moni teistä on ollut tässä mukana ja myöskin nämä kaikki, mitä tässä nyt näytetään, niin on tulossa sitten sinne kuntarakennesivuille ja niitä voi sieltä sitten katsella ja myöskin tietysti tämä taltiointi on siellä sitten. Ja asiantuntijatyöryhmille noille edellisille annettiin tämmöiset tehtävät, eli nykytilan kuvaus, palvelujen yhtäläisyydet ja erot, sitten nämä edut ja haitat, ja sitten tämä saatavuus, saavutettavuus, kustannustehokkuus ja tuottavuuden parantaminen, eli mitä sieltä löytyy, liittyen vähän nyt, mitä tuo Eero tuossa puhuu aikaisemmin. Sitten on nämä organisointien järjestämistavat, jotka liittyy tietysti sitten siihen kustannuksiin, mitä sieltä on löydettävissä. Ja sitten on tietysti palveluverkon rakenne, kun niistä kustannuksista ruvetaan puhumaan ja mitä vaikutuksia on. Sitähän tuossa arvioidaan sitten ja tehdään, verrataan siihen, että mitä sillä saavutettaisiin ja monella muulla asialla. Mutta sitten tämä kaiken keskeinen kuitenkin sitten tämä kunta ja kuntasektorin kustannusrakenne ja kaikki muu, niin sehän on meille numeroista aika helposti saatavilla. Ennustettavuus on tietysti hyvä tai huono, riippuen sitten kuinka se tehdään, mutta että se, että miten me tämän seudun elinvoimaa ja kilpailukykyä sitten parannetaan, niin se on se iso kysymys. Ja tiedottaminen tietysti on ihan olennainen osa, ja tuolta lopusta kaksi asiaa esille, eli tämä kuntarakenneselvitys on tuolla Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän sivuilla ja linkit on kuntien sivuilla. Ja sitten siellä on myöskin tuo otakantaa FI-sivusto ja tänään katoin ennen kuin tänne lähdin, siellä oli nyt käyntejä reippaasti yli 400 tähän mennessä. Eli sinne toivoisin lisää keskustelua. Me saadaan sinne kyllä tätä, kun tätä aineistoa tulee, niin uskon, että sinne löytyy sitten vähän toisenlaistakin pohdintaa, mitä siellä tällä hetkellä käydään, mutta että toivoisin, että sinne otettaisiin, koska sieltä se tieto myöskin sitten leviäisi muillekin, jotka siellä käy, niin kantaa kannattaisi ottaa. Mä nostan nyt näitä elinvoima-asioita, jotka mun mielestä ne on olennaisia, jotka tulee tuolla ryhmien työssä vastaan ja tulee sitten tässä kokonaispaketissa. Tänäänhän on toi Lahden alueen selvitys julkistettu ja kun lueskelin sen tuossa nopeasti päivällä läpi selaillen, niin siellä on hyvin vahvasti otettu kantaa just näihin elinvoimakysymyksiin ja mitä siellä olisi mahdollisesti tehtävissä. Ja jotenkin se vaan tuntuu aika niin kuin haastavalta, kun siellä puhutaan, että tulee 150 000 asukkaan kuntayksikkö ja he hakee niin kuin elinvoimaa ja kilpailukykyä tietyllä lailla. Ja jos meillä ollaan, sit vaikka me oltaisiin yhdessäkin, niin puhutaan 32 000 asukkaan yhteisöstä, niin kyllä meillä ne elinvoima-asiat ja ne täytyy olla hyvin erilaisia, mitä ne on sitten näillä isolla seuduilla. Ja mun mielestä toi Ollin juttu tuossa niin antoi tavallaan uskoa ja vastausta siihen, että niitä saattaisi löytyä, mutta meidän pitäisi ajatella aika lailla uudelleen. Tämä väestökehityshän on ollut aika murheellista ja kiihtynyt tässä viimeisinä aikoina ja
Ja tähän olisi varmaan sitten yksi asia, johon pitäisi pystyä vaikuttamaan. Sitten toinen on tämä rakenne, eli jo menneinä vuosina, niin kuin näette, niin tuo ikääntyminen on ollut aika kovaa ja se vaan tästä kiihtyy, eli kyllähän se painopiste siirtyy tuonne vanhempiin ikäluokkiin. Se, mikä on myöskin huolestuttavaa on tällä seudulla, niin on se, että tuo muuttoliikenteen rakenne on se, että meiltä häipyy tuo parhaassa iässä oikeastaan oleva ikäluokka, eli 15-29-vuotiaat koko alueelta, ja se siirtyy pois. Ja miten me niin kuin sen saamme pysymään täällä tai tulemaan takaisin, kun he käy koulua, niin meillä pitää olla semmoisia työpaikkoja, sen tyyppistä tekemistä, millä me tätä rakennetta muutamme. Tämä on hirvittävän tärkeä asia. No näihin väestöennusteisiin en nyt ihan hirveästi mene, näihin palataan, mutta että tuossa ne jo tulikin oikeastaan mentyä läpi, eli tuo vanheneminen on aika kova. Tuossa nyt yksi näkyy siitä, mitä on tapahtunut. Eli kun 31.12.2010 yli 90-vuotiaita alueella oli 290, niin 2,5 vuotta myöhemmin niitä on melkein 100 enemmän, 90-vuotiaita, 2,5 vuodessa. Niin se niin kuin kuvastaa sitä, että jollei me nuoremmat pidetä itsestämme parempaa kuntoa, niin mehän ei selvitä tästä haasteesta kovinkaan helposti. Tämä on niin kova haaste sitten jo, miten tämä hoidetaan. No sitten yksi ihan olennainen osa on tämä sairastavuus ja se, mihin äsken viittasin. Eli miten me hoidamme sen, että nämä indeksit saadaan kääntymään niin kuin laskuun. Tuossa on nyt muutaman vuoden sairastavuusindeksejä kunnittain ja Humppila on ollut korkea, se on lähtenyt alaspäin, mutta muilla se on aika tasasta. Tammalassa se on ollut hyvinkin tasasta, Jokisella vähän noussut ja Forssassa noussut, mutta tämä on yksi iso asia, miten me hoidamme niin, että tässä. Tämä työkyvyttömyys on myöskin semmoinen iso asia, joka johtuu tietysti työttömyydestä monesta muusta asiasta, mutta että tämä työkyvyttömyysindeksi on yksi osa tuota sairastavuusindeksiä, toinen on tämä kuolleisuusindeksi ja kolmas on sitten tämä lääkekorvausindeksi. Tässä Olli puhui tästä lääkkeiden ja muiden käytöstä, niin tämähän on myöskin semmoinen asia ja se kaikki vaikuttaa siihen sairastavuuteen, eli näihin kaikkiin asioihin meidän pitäisi koittaa keksiä sitten, ei tietenkään tällä projektilla, vaan siellä kuntien tekemällä työllä sitten jatkossa. Mutta jos me saataisiin niitä ituja ja polkuja nyt syntymään, mistä me lähdettäisiin pohtimaan. Ja varmasti hyvinvointikuntayhtymällähän on näissä asioissa nyt aika ratkaiseva rooli. Tosin mikä tulee sitten olemaan se iso sote-ratkaisu ja mitä se vaikuttaa, niin sekin on hyvin semmoinen arvotuksellinen asia. No tässä näkyy vaan se, että tuo viime vuosi oli näiden verotulojen kohdalta niin tällä alueella, niin kuin muuallakin, niin aika poikkeuksellinen. Tässä on vähän niitä kriisikuntaindikaattoreita 2013, niin siitä näkee, että ei tällä alueella, niin kuin tuossakin tuli Eeron esityksessä, niin olla mitenkään nyt ihan pohjamudissa, ei tietysti ihan hyvässäkään tilanteessa. Kunnittaisia eroja tässä toki on, mutta nyt noin kokonaisuudelta katsotaan, niin ei tämä nyt tietysti hyvä ole, mutta ei ihan hirvittävän huonokaan. Mitä meidän sitten olisi niin kuin tärkeä miettiä, kun me tätä rakenneselvitystä tehdään, niin on tämä elinvoiman lisääminen. Millä me sitä niin kuin tehdään ja mitkä ne asiat on ja onko ne niitä, mitä on aikaisemmin tehty vai mitä se on. Ja sitten tämä kilpailukyky muihin seutuihin. Syntyykö se niin kuin toi Olli mainitsi, että syntyy tämmöistä luontaistakin työntöä vai pitäisikö meidän sitä vetoa saada lisättyä, mikä on se? No kustannuspaineet me tiedetään, laadukkaat palvelut jokainen haluaa, koska sehän on myöskin yksi vetovoimatekijä. Sitten varmaan pitäisi löytää näitä uudenlaisia palvelukonsepteja, ne on kuitenkin ihan välttämättömiä tuossa tulevassa tilanteessa, niin kuin tässä tuli nyt ihan selkeästi esille, että jos niihin pelkästään niillä vanhoilla konsteilla vastataan, niin ehkä olemme sitten aika vielä tukalammassa tilanteessa. Kannattaisi varmaan myöskin näitä painopisteitä miettiä, että mitkä on tärkeitä ja mitkä vähemmän tärkeitä. Ja tässä me nyt luodaan tätä taustatietoa, eli sen päätöksenteon pohjaksi taustatietoa. Mehän ei
tässä, jotka selvitystä teemme, niin tee mitään päätöksiä, mutta tehdään sitä taustatietoa. Sitten vielä sen verran, että nyt ensi viikolla on tarkoitus pitää nämä kuntalaistilaisuudet, ja mä toivoisin, että viestiä vietäisiin kunnissa, ja tietysti jokainen, joka haluaa, niin tulisi mukaan, niin me saataisiin sellaista keskustelua syntymään ja mietintää siitä, että miten kuntalaiset sitten näihin kaikkiin voi vaikuttaa. Ja tuossa oli jotain. Niin kuin sanoin, niin meiltä muuttaa pois se ikäluokka, joka pystyy tähän lastentekoon, niin tämä on vaan erittäin hankala, kun 2013 syntyi 274 lasta ja noin 15 vuotta sitten se oli 100 enemmän. Ja kun se sitä vauhtia, jos se menee niin kuin 15 vuodessa, 100 häipyy, niin tiedetään. Ja me ei nyt ole mitenkään laskettu, mutta jos nyt mietitte, että kun tulee nämä eläkkeentymislaskelmat, ne tulee tässä nyt sitten jossakin vaiheessa noista kunnista, niin epäilenpä, että jo julkisen sektorin eläkepoistuma on isompi kuin syntyvien lasten määrä. Ja ollaan siinä silloin, että milläs hommat hoidetaan. Ja tämä kilpailutilanne näiden kaupunkien kanssa niin tulee olemaan varsin haastava tässä paikassa, missä me ollaan. Ja näitä pitäisi niin kuin miettiä, että mitä niitä ratkaisuja mahdettaisiin näihin asioihin löytää. Tämähän on tämä yli 65-vuotiaiden ja näiden ikäryhmien määrä, niin sehän on sitten muuttumassa, mutta nuo prosentit on täällä yli 20 kaikilla kunnilla. Mä lopetan tähän nyt tämän, että meillä jää aikaa keskustelulle ja nyt voitaisiin sitten ruveta käymään keskustelua ja kiitetään meidän tallentajia tähän astisesta ja sitten aloitetaan semmoinen vapaampi keskustelu ja kysymyksiä. Ja täällä on Olli ja Eero paikalla.